No niin, huomenta täältä Hakaniemestä. Lämpimästi tervetuloa keskustelemaan korkeasti koulutettujen maahanmuuttajien kielitaidon merkityksestä ja laajemminkin kielitietoisuudesta korkeakoulutuksessa ja työelämässä. Ja mun nimi on Maija Eräs, työskentelen täällä opetushallituksessa kansainvälisen korkeakouluyhteistyön yksikön päällikkönä ja myös on ollut ilo viimeiset vuodet vetää SIMHE-yhteistyöryhmää ja sitä kautta sitten olla tiiviissä yhteistyössä meidän SIMHE-korkeakoulujen ja asiantuntijoiden kanssa. Ja siinä ominaisuudessa nyt sitten olen avaamassa tätä meidän tämän aamupäivän SIMHE-webinaaria. Meillä on tosi mukava joukko yleisön edustajia osoittanut mielenkiintoa tätä tilaisuutta kohtaan ja ollaan tosi ilahtuneita siitä kiinnostuksesta, mikä tätä teemaa on kohdannut. Ja meillä tosiaan tarkoituksena on nyt tämän aamupäivän aikana niin tehdä tunnetuksi sitä työtä, mitä meidän korkeakoulut, SIMHE-korkeakoulut on tehneet maahanmuuttajien, korkeasti koulutettujen maahanmuuttajien tuen ja palvelujen ympärillä, erityisesti tähän kieliteemaan liittyen ja laajemminkin sitten keskustella siitä aihepiiristä. Kiitokset nyt jo meidän asiantuntijoille ja puhujille siitä, että olette mukana tässä tilaisuudessa. Oikeastaan pidemmittä puheitta haluaisinkin toivottaa tervetulleeksi meidän varsinaisen ensimmäisen puhujan, eli ylijohtaja Sirkku Linna opetus- ja kulttuuriministeriöstä, korkeakoulu- ja tiedepolitiikan osastolta. Niin ole hyvä Sirkku ja päästään sitä kautta sitten etenemään kohti meidän varsinaisia sisältöaiheita tämän aamupäivän osalta. Kiitoksia Maija ja oikein hyvää huomenta minunkin puolestani. Mä oon tosissaan Linnan Sirkku. Mä aloitin tuolla opetus- ja kulttuuriministeriössä niin korkeakoulu- ja tiedepolitiikan osaston ylijohtajana joulukuun alussa. Sitä ennen olin semmoiset reilut 8 vuotta tuolta Aalto-yliopistolla ja siellä tulikin nähtyä aika paljon kansainvälisyyteen, korkeakoulutettujen maahanmuuttajiin liittyviä asioita ja ihan sitä niin kuin käytännön arkea, mitä se sitten korkeakoulun näkökulmasta merkkaa. Minkälaisia kysymyksiä tulee pöydälle ja mitä ratkottavaa on. Mä ajattelin kuitenkin, että annan teille tämmöistä yleiskatsausta tähän ihan alkuun. Teillä on tukeva ohjelma, joka menee tähän kielitietoisuuteen ja yleensäkin korkeakoulutettuja maahanmuuttajia koskeviin kysymyksiin, mutta jos mä loisin tämmöistä yleiskuvaa siitä, että mitä meidän korkeakoulukentällä tapahtuu näiden aiheiden piirissä ja muutenkin, aika paljon tapahtuu tällä hetkellä. Jos lähdetään ihan tästä perusasiasta, että mitä me tarvitaan. Nythän meillä tietysti meidän osaston ja virkamiesten elämää ohjaa se hallitusohjelma ja ne isot kirjaukset, mitä sinne on kirjoitettu. Ja kyllähän kun sitä hallitusohjelmaa katsoo, niin se tavallaan niin kuin usko koulutukseen, osaamiseen, tutkimukseen, uuteen tietoon, niin se näkyy sieltä tosi vahvasti. Korkeakoulutus ja tutkimus on niin kuin selkeästi siellä keskiössä ja tunnustettu kasvun lähde. Ja mistä se kasvu sitten syntyy? No siitä tietysti, että tulee uutta tietoa, tarvitaan osaamista, mutta myös tarvitaan lisää osaamista. Tarvitaan sitä niin kuin, työtä enemmän kuin ehkä mihinkä meillä on niin kuin Suomena itsellä pelkästään rahkeita. Me ollaan sinällään historiallisessa tilanteessa, että nythän siellä hallitusohjelmassa niin on 2 isoa suuri merkityksellistä lukua, 4% ja 50%. Ja 4% on tämä tavoite, tutkimus- ja kehitysmenojen osuus bruttokansantuotteesta.
Ja historiallinen tilanne on niin kuin siinäkin suhteessa tällä vaalikaudella, että meillä on tutkimuksen ja kehityksen rahoitusta koskeva laki voimassa ihan ensimmäistä kertaa. Ja sillä lailla pyritään tähän 4% tavoitteeseen. Se tarkoittaa siis kumuloituen semmoista vajaan 300 miljoonan euron vuosittaista lisäystä tutkimuksen ja kehityksen rahoitukseen, mikä on siis ihan valtaisa summa. Ja mikä tuo mukanaan myös sitten se vastuun, että se käytetään mahdollisimman hyvin ja niin, että se kontribuoi siihen kasvuun mahdollisimman tehokkaasti. Tietysti jos mietitään korkeakouluja, niin korkealaatuisen tutkimuksen ja korkealaatuisen opetuksen pitää aina kulkea käsi kädessä. Niitä ei voi erottaa toisistaan. Ja nythän on niin, että tämä 4% tavoite koskee nimenomaan tutkimusta ja kehitystä, eli se 4% lasketaan OECD:n määrittelemillä kriteereillä. Ja sen tulee kohdistua suoraan sinne tutkimukseen ja kehitykseen, eli sitten korkeakoulujen näkökulmastakin, niin se on sitä tutkimustoimintaa, mihin tämä lisäraha laitetaan. Entäs sitten opetus? Sinällään hyvä tilanne, että meillä korkeakoulujen perusrahoitusta koskevat indeksikorotukset on kuitenkin voimassa. Ne tuovat sen tarvittavan kustannusten nousun kattavan lisärahan sinne koko korkeakoulun rahoituksen puolelle, mutta ihan paljon tämän enempää meillä ei sitten opetuksen puolelle olekaan käyttää sitä lisärahaa. Ja nyt on jo tehty ne lisäaloituspaikkapäätökset, mitä meillä on tätä lisärahaa, eli tuommoinen reilu 40 miljoonaa euroa ollaan laitettu tämmöisiin akuutteihin tarpeisiin, nimenomaan se sairaanhoitajiin, varhaiskasvatuksen opettajiin. Mutta jos mennään tuohon toiseen prosenttilukuun, eli 50%. Eli tavoitteena on, että meillä olisi korkeakoulututkinto ikäryhmässä 25–34 vuotta, niin 50%. Se on ihan valtaisa luku. Me mennään tällä hetkellä jossain 40%. Se prosenttiosuus on kyllä kasvanut Suomessa, mutta se on kasvanut paljon heikommin kuin muualla meidän kilpailijamaissa. Me ollaan niin kuin tällä mittarilla pudottu aika reippaasti. Ja nyt jos ajatellaan, että opetukseen ei sitä lisärahaa ihan kauheasti ole tulossa lisää, ainakaan näillä näkymin, niin tässä ollaankin sitten siinä dilemmassa, että miten saadaan se oikeasti niin kuin se opetuksen puoli sitten laadukkaasti toimimaan. No, ratkaisuja etsitään. Sinne hallitusohjelmaan on kirjattu myös tämmöinen korkeakoulutuksen kasautumisen ehkäisemisen toimenpideohjelma. Ja se on ihan loppusuoralla. Se on nimittäin selkeästi merkattu, että nyt sitten ensi viikolla hallituksen kehysneuvotteluihin niin meillä pitäisi olla jo olemassa tämmöinen toimenpideohjelma. Ja se ajatus on, että yhä suuremman osan kaikesta annettavasta korkeakoulutuksesta pitäisi olla tämmöistä koulutustasoa nostavaa. Samanaikaisesti meillä on sitten menossa tärkeä vuosi korkeakoulujen kanssa ministeriöllä. Meillähän meidän ohjaus ja osittain korkeakoulujen rahoitus määritellään 4-vuotiskausiksi. Ja tähän liittyy nyt sitten sekä rahoitus- että ohjausmallityö, että sitten nämä seuraavan sopimuskauden tavoitteiden valmistelutyöt. Ensinnäkin, jos mietitään näitä tutkintotavoitteita, eli kaikille korkeakouluille, sekä ammattikorkeakouluille että yliopistoille, asetetaan tietty tutkintotavoitetaso koulutus aloittain aina 4-vuotiskaudelle, ja se kirjataan ministeriö- ja korkeakoulujen välisiin sopimuksiin. Ja tosissaan tuo seuraava sopimuskausi on vuodet 2025–2028.
Tätä neuvottelua käydään parhaillaan. Meillä ammattikorkeakoulut on sopimusneuvottelupöydässä touko-kesäkuussa ja sitten yliopistot kesätauon jälkeen syys-lokakuussa. Mutta me ollaan tehty jo aika paljon semmoista niin kuin, keskustelua ja dialogia ja katsottu nimenomaan näitä tutkintotavoitteita tässä kevään aikana korkeakoulujen kanssa. Korkeakouluilla on valmius nostaa sitä määrää, mitä tutkintoja tulee ulos. Ja se on niin kuin hyvin selkeä, vaikkakin koko sektori tunnistaa tämän rahoituksellisen tilanteen. Me tehtiin myös sitten tämmöinen tsekkaus, että miltä se näyttää se vuosi 2035 korkeakoulujen omasta näkökulmasta. Me itse ensi osastolla ajateltiin, että 2035 ainakin viimeistään meidän pitäisi päästä siihen 50%. Tehtiin vähän skenaarioita sen pohjaksi ja näitä sitten korkeakoulut kommentoivat. Ja itse asiassa korkeakoulujen kunnianhimon taso ylitti sen vuoden 2035 50% suurin piirtein sillä tavalla, että jos ministeriö ajatteli, että meillä pitää olla 4% vuosittainen kasvu, niin korkeakoulut sanoivat, että he ovat kyllä valmiita 5% vuosittaiseen kasvuun. Mutta tämä tarkoittaa sitä, että meidän pitää sitten oikeasti myös ministeriön puolelta tukea tätä korkeakouluissa tehtävää työtä. Ja sitä on yritetty nyt sitten taklata näissä rahoitus- ja ohjausmalleja koskevissa muutoksissa. Itse asiassa meillä on tällä viikolla valtioneuvostossa nyt sitten asetusmuutokset koskien ammattikorkeakoulujen ja yliopistojen rahoitusmalleja. Sitä työtä on tehty pitkällisesti, hyvinkin laaja-alaisesti, laajalla työryhmällä ja siellä on haettu kannusteita korkeakouluille koulutustason nostolle siihen, että päästä siihen 50%. Eli käytännössä näiden kasautumista ehkäisevien toimenpiteiden lisäksi niin siellä on mietitty, että millä tavalla sitten ihan niin kuin rahoitusmallin kautta kannustetaan korkeakouluja ensikertalaisten sisäänotossa, edistään mahdollisimman nopeaa, tehokasta opintojen läpäisyä. Mietitään, että miten suhtaudutaan toisen samantasoisen tutkinnon tekijöihin. Tämmöinen kokonaisuus sitten siis valmistelussa 50% tavoitetta ajatellen. Ehkä muutama sana sitten tästä kasautumisesta, joka on sinällään niin kuin uusi asia, koska todellakin tavoitteena on nyt sitten ensi viikon kehysriihi näille toimille. Ja siinä mietitään sitä, että mitenkä varmistetaan opintojen sujuvuus ja läpäisy. Meillä on kuitenkin sanotaanko, että tutkinto valmistuu aika vanhana noin niin kuin keskimäärin verrattuna meidän kilpailijamaihin. Me tarvitaan myös niin kuin valtavasti tuommoista erityyppistä joustavuutta, siirtymistä, myös aiemman osaamisen niin kuin tunnistamista. Ja sitten samanaikaisesti meillähän on käynnissä tämä työ, mikä myös pohjautuu hallitusohjelmaan, että mitenkä siirryttäisiin EU- ja ETA-alueiden ulkopuolelta tulevien opiskelijoiden lukuvuosimaksujen täyskatteellisuuteen. Ja kyllä se ennuste siinä totta kai on, että kun siirrytään aiemmasta tilanteesta täyskatteellisuuteen, niin määrät, EU-ETA-alueen ulkopuolelta tulevien määrät tulevat kuitenkin sitten siinä ainakin alussa tippumaan. Meidän pitää miettiä, että miten myös sitten, jos sieltä vapautuu korkeakoululta kapasiteettia, miten se saadaan mahdollisimman hyvin käytettyä. Mutta tilanne on se, että on suunnattava näitä koulutuspaikkoja aikaisempaa selkeämmin niille, jotka tekee ensimmäistä korkeakoulututkintoaan, koska se on se, millä se 50% saavutetaan, jos sitä pidetään ihan oikeasti tavoitteena. Tämä tarkoittaa myös sitä, että mitäs me aikuisväestö, jotka on tutkintomme tehty jo aika monta vuosikymmentä sitten, mitenkä minä siinä vaiheessa, kun minun pitää petrata osaamistani.
niin rupeanko tekemään uutta tutkintoa vai onko mulle tarjolla sen tyyppisiä osaamiskokonaisuuksia. EU-tasolla puhutaan termillä microcredentials. Semmoisia osaamiskokonaisuuksia, joita voisin tehdä, että tavallaan ei tarvitse kuormittaa sitä niin kuin tutkinto-opetusta ja ehkä sitten myös viedä sieltä ensikertalaisilta paikkoja turhan takia. Koulutus ei ikinä ole turhasta, mutta pitää aina oikeasti miettiä se, että mikä on se minun tarvitsema lisäosaaminen. Meillä tehdään aika paljon töitä nyt sitten jatkuvan osaamisen osalta ja sitten myös ollaan aika paljon katsottu avointa korkeakoulua niin, että saataisiin koko meidän koulutusjärjestelmä toimimaan niin, että löytyy ne oikeat osaamiskokonaisuudet kuhunkin tarpeeseen. Tähän jo hieman viittasinkin, eli lainsäädäntöhanke, joka tulee suoraan tuolta hallitusohjelmasta, alkaa olla ihan loppusuorilla tämäkin. Eli meillä on ollut viime vuoden puolelta jo tuommoinen työryhmä, joka on tehnyt lakiesitystä EU-ETA-alueen ulkopuolelta tulevien opiskelijoiden lukuvuosimaksujen täyskatteellisuudesta. Ja se hallituksen esitys annetaan nyt eduskunnalle käsittelyyn huhtikuun aikana. Siihen sisältyy tällä hetkellä lukuvuosimaksujen välttämiseen puuttuminen, käytännössä niin kuin oman lupastatuksen muutos ja sen vaikutus velvollisuuteen maksaa lukuvuosimaksuja. Siihen sisältyy tämmöinen nimellinen hakemusmaksu, jolla pyritään ehkä helpottamaan hieman sitä korkeakoululle tulevaa niin kuin, hakemusten tulvaa ja hallinnollista työtä niiden läpikäynnissä. Ja sitten siellä on tämä varsinainen lukuvuosimaksujen korotus tai täyskatteellisuuteen siirtyminen, joka ei kaikkien osalta ollenkaan olekaan edes korotus, mutta ehkä enemmän tämmöinen niin kuin laskenta- ja ajattelutavan muutos. Näitä muita toimia, mitä tuohon työhön oli listattu, esimerkiksi tämmöinen valtakunnallinen apurahajärjestelmä, sen tarpeellisuuden arviointi, niin ne tehdään nyt myöhemmässä vaiheessa. Tämä meidän työryhmä, joka on istunut, niin sille myönnettiin nyt jatkoaikaa vuoden loppuun mennessä, että pystyvät tekemään sitten arviot näistäkin, jotka eivät ihan vielä tähän hallituksen esitykseen ehtineet. Mutta jos katsotaan vähän käppyrää, tilannekuvaa. Tässä toivottavasti näkyy riittävän isona sinne striimin äärellekin. Eli tässä kuvassa on kuvattu maakunnittain vieraskielisten uusien tutkinto-opiskelijoiden osuus kaikista uusista korkeakouluopiskelijoista vuodesta 2010 vuoteen 2022. Ja kun katsoo noita käyriä, jotka melko sumpussa tuossa alaosassa ovatkin, niin semmoinen havainto, että kyllä se kaikkialla on kasvussa. Eikä se kasvu ole nyt tässä niin kuin, näytä loppupeleissä sitten mihkään tuupertuvan, sanotaanko näin. Erot maakuntien välillä on isoja, riippuvat osittain niin kuin myös korkeakoulujen omista profiileista ja siitä, minkä tyyppisiä strategisia valintoja niissä on tehty. Mutta kaikkialla tämä on arkea, että meillä on yhä enenevissä määrin vieraskielisiä uusia tutkinto-opiskelijoita. Nyt kun me ollaan katsottu meidän ammattikorkeakoulujen toimittamia sopimusneuvottelumateriaaleja, siellä on todella isot tavoitteet ammattikorkeakouluilla tällä tulevalla sopimuskaudella kansainvälistyä yhä enemmän. Meidän on löydettävä ne keinot, millä me oikeasti jeesataan näitä opiskelijoita, millä me oikeasti luodaan edellytykset sille, että heille on niin kuin täysin
luonteva ja ehkä jopa itsestäänselvä valinta jäädä Suomeen sitten valmistumisen jälkeen. Meillä opiskelijat tulee eri puolilta. He tulevat hyvin erilaisista taustoista. Ja he tarvitsevat osittain samoja palveluita korkeakouluilta, esimerkiksi kielen osalta, mutta osittain myös semmoista yksilöllistä tekemistä. Ja tämä on sitä niin kuin SIMHE-tekemistä kokonaisuudessaan. Aivan valtavan tärkeää työtä, jonka tärkeys ei ole mitenkään hiipumassa, vaikka pikemminkin niin kuin kasvaa. Tarvitaan myös yksilökohtaista tukea, koska on niin kuin paljon sellaista, mitä esimerkiksi just on jo olemassa olevaa osaamista, ja se pitää vaan niin kuin tunnistaa ja miettiä, mitä se vastaa sitten meidän koulutusjärjestelmässä. Ja sitten jos palataan tähän meidän 50% tavoitteeseen. Eli tässä kuvassa on nyt sitten kuvattu korkea-asteen tutkinnon suorittaneet, eli tässä on mukana nyt myös tohtorit vuonna 2022 ja vertailulukuja eri maista, ulkomailla ja kohdemaissa syntyneet 25-34-vuotiaat. Eli tämä on nyt se sama ikäryhmä kuin mitä koskee se kansallinen 50% tavoite. Tätä kun katsoo, niin korkea-asteen tutkinnon suorittaneita on kantasuomalaisista 42%, ulkomailla syntyneistä 30%. Ero 12 prosenttiyksikköä on aika iso. Ja sitten kun vähän tarkemmin tuijottaa noita muiden maiden pylväitä, niin se erottuu. Tälle asialle meidän pitää tehdä jotain. Meidän pitää luoda myös ulkomailla syntyneille ihan samanlaiset yhtäläiset mahdollisuudet korkeakoulutukseen kuin mitä meillä kantasuomalaisilla on. Vielä ei olla maalissa. Aika paljon työtä on tehty. Aika paljon työtä on myös vielä tehtävänä. Me tiedetään, että se 50% tavoite ei tule toteutumaan, ellei me kaiveta kaikkia näitä keinoja. Kaikkia näitä korkeakoulutukseen haluavia ihmisiä ja varmistetaan, että he oikeasti niin kuin saavat mahdollisuuden siihen kouluttautumiseen. Jos sitten sanon vielä muutaman sanan muutamassa minuutissa meidän SIMHEn rahoitustilanteesta, koska tietysti nythän ollaan juurikin näistä asioista keskustelemassa sitten korkeakoulujen kanssa. Niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, niin meillä oli tämmöinen hyvin laaja valmistelu sidosryhmien ja korkeakoulujen kanssa korkeakoulujen rahoitusmalleista, niiden uudistamisesta ja koko ohjausjärjestelmän uudistamisesta. Loppupeleissä päädyttiin siihen, että sinne tehtiin vain tässä vaiheessa muutoksia, mitkä tulee suoraan sieltä hallitusohjelmasta, mutta semmoinen muutos, mikä nyt koskee tätä kansainvälisyyden kokonaisuutta, on se, että niin sanottu ohjelmarahoitus tippuu kokonaan pois. Eli aikaisemmin siellä on ollut tämmöinen kokonaisuus, mitä kautta on esimerkiksi Talent Boost-toimia sitten kohdennetusti, korvamerkatusti kompensoitu korkeakouluille, niin tämä tippuu pois. Ei hätää, koska se strategiarahoitus, se iso kokonaisuus edelleenkin siellä rahoitusmallissa on. Ja tällä hetkellä me käydään tosissaan korkeakoulujen kanssa keskustelua siitä, että mihinkä sitä strategiarahoitusta kohdennetaan. Ja niin kuin sanoin, niin meillä on ammattikorkeakoulujen osalta nyt jo ehdotukset sisällä ministeriössä, ja me käydään niitä läpi ja aloitetaan niistä neuvottelut. Mutta siellä kansainvälisyys on tosi vahvasti esillä. Se strategiarahahan on sellaista, mikä sitten erikseen sopimuksessa sen kohdentaminen korkeakouluttain sovitaan. Siellä ammattikorkeakoulujen materiaaleissa on paljon eurooppalaisiin korkeakoulualliansseihin liittyvää asiaa
Ja siellä on myös SIMHE-toiminnan osalta sekä kirjausesityksiä että sitten strategiarahaesityksiä. Ja näitä käydään tällä hetkellä läpi. Ehkä muutama sana ehdittiin tuossa Maijakin kanssa ennen tilaisuuden alkua vaihtaa siitä, että millä tavalla sitten tätä SIMHE-kokonaisuutta koordinoidaan jatkossa. Ja se on tosissaan meillä nyt mietinnässä ja työpöydällä. Tämähän on työtä, jota tehdään korkeakoulukentällä, ei pelkästään ammattikorkeakoulusektorilla tai ei pelkästään yliopistosektorilla. Että tällä hetkellä pohditaan, minkälaiset ne kansalliset tai alueelliset ratkaisut sitten on. Ihan viimeisenä kalvona lyhyesti näytän aikuisten kielitaidon testaamisen työryhmän kokoonpanoa ja semmoinen tiedoksenne, että toimikausi alkoi tuossa viime vuoden lopulla ja jatkuu. Meillä on paljon kielitaitoon, kieliin yleensäkin koulutukseen ja kieliin liittyviä kirjauksia siellä hallitusohjelmassa. Ja siinä on aikamoinen tekeminen lainsäätäjillä, mutta myös aikamoinen koordinointi usean eri ministeriön ja virastojen välillä. Tämä on sitä meidän osaston arkea, mitä yritetään taklata joka päivä. Mutta ehkä tällaisilla aloitussanoilla niin kiitän tilaisuudesta tulla puhumaan ja toivotan oikein antoisaa päivää. Kiitos. Kiitos ylijohtaja Sirkku Linna. Tässä me hyvin opittiin Sirkun puheenvuorosta se, miten merkittävässä taitekohdassa ollaan nyt juuri tänä vuonna ja tällä hetkellä oikeastaan liittyen sitten siihen, että minkälaisena meidän korkeakoulujen toiminta jatkossa sitten näyttäytyy. Ja täytyy sanoa, että kyllä varmasti tämä meidän kulunut nelivuotiskausi on SIMHE-toiminnan näkökulmasta ollut kyllä tosi tuloksekas ja siinä työskennellään niiden meidän tosi tärkeiden kansallisten isojen tavoitteiden eteen osaajapulan ratkaisemiseksi, kuten tässä Sirkunkin puheenvuorossa esille tuli. Mä pyytäisinkin seuraavaksi kollega Outi Tomperia Opetushallituksesta tähän puhujanpönttöön vähän tarkemmin kertomaan sitä, että minkälaisena tämä korkeakoulujen SIMHE-toiminta tällä hetkellä näyttäytyy. Niin ole hyvä, Outi. Kiitoksia. Eli käydään hiukan läpi tätä yleisesti SIMHE-toimintaa. SIMHE-lyhenne tulee englannin kielen sanoista Supporting Immigrants in Higher Education in Finland ja kyse on opetus- ja kulttuuriministeriön tukemasta työstä, joka on 2016 vuonna käynnistynyt pilottivaiheella ja siitä sitten edennyt ja laajentunut niin, että tällä hetkellä tässä on mukana 10 vastuukorkeakoulua, sekä yliopistoja että ammattikorkeakouluja eri puolilla Suomea. Ja nämä 10 vastuukorkeakoulua palvelee korkeakoulukenttää valtakunnallisesti koko maassa. Ja Opetushallitus puolestaan tukee tätä toimintaa asiantuntijaroolissa. SIMHE-palvelujen tavoitteena on sujuvoittaa korkeasti koulutettujen maahanmuuttajien ja ulkomaalaistaustaisten aiemmin hankitun osaamisen tunnistamista ja tunnustamista ja sujuvoittaa myös sitä ohjautumista korkeakoulutukseen sekä suomalaisille työmarkkinoille. Ja pääasiallisesti SIMHE-palvelut koostuu neuvonnasta ja ohjauksesta, mutta sen lisäksi tuetaan myös kotoutumista. Ohjauspalveluiden käyttäjämääristä huomataan se, että ne on kasvanut hyvin vahvasti, eli 2017 vuonna käyttäjiä on ollut 500 henkilöä ja se määrä on kasvanut tuonne noin 3900 henkilöön viime vuonna, eli 2023. Ja vastuukorkeakoulujen omien arvioiden mukaan näillä SIMHE-palveluilla on pystytty tukemaan korkeakoulutuksen saavutettavuutta ja ylipäätään pääsyä korkeakouluopintoihin, mutta tämä kohderyhmä on laajempi kuin ainoastaan korkeakouluopiskelijat tai tulevat korkeakouluopiskelijat, eli sen lisäksi on edistetty myös korkeasti koulutettujen osaajien ja myös laajemmin heidän perheenjäsentensä työllistymismahdollisuuksia Suomessa. Ja erityisesti tähän päivän teemaan liittyen niin on kehitetty laadukkaita suomen ja ruotsin kielten kursseja. Ja sen lisäksi, että SIMHE-palvelut toimii valtakunnallisesti, niin
vastuukorkeakoulut tekee tiivistä yhteistyötä myös erilaisten paikallisten ja alueellisten toimijoiden kanssa. Mikä ehkä tällaisena erityisenä vahvuutena SIMHE-palveluiden osalta voidaan mainita on se, että kyse on tämmöisestä verkostomallisesta työstä ja sillä on pystytty vahvistamaan sitä jaettua osaamista eri korkeakouluissa, vastaamaan erilaisiin kysymyksiin, jakamaan niitä hyviä käytäntöjä ja myös hyödyntämään sitä, että eri korkeakoulut on hiukan eri aihealueilta syventänyt osaamista ja tehnyt kehittämistyötä. Ja SIMHE-palveluilla on lisäksi hyvinkin tällainen ollut hyvä valmius vastata myös äkillisiin tarpeisiin, eli esimerkiksi Ukrainasta paenneille on pystytty tuottamaan nopeassakin tahdissa oppimateriaalia ja valmentavia koulutuksia, joita sitten puolestaan on pystytty jo laajentamaan myös niin, että ne on myös muiden kohderyhmien käytettävissä. Mikäli haluatte näistä SIMHE-palveluista kuulla vähän enemmän tai perehtyä niihin enemmän, niin suosittelen käymään tuolla meidän opetushallituksen verkkosivuilla, mistä löytyy lisätietoja korkeakoulujen SIMHE-palveluista ja sen lisäksi sieltä löytyy muun muassa näiden eri vastuukorkeakoulujen kuvaukset. Ja SIMHE-palvelut on myös LinkedInissä ja laitetaan tuonne chattiin linkit näihin, niin pääsette suoraan sitä kautta myös näille sivuille. Ja loppuun nostaisin vielä esiin, että me ollaan julkaistu 3 artikkelia alkuvuodesta, missä on kokemuksia SIMHE-palveluista, eli näistä saa ehkä sen kuvan, miten SIMHE-palvelut ihan yksilötasolla vaikuttaa henkilöiden urapolkuihin tai korkeakoulutukseen pääsemiseen. Tässä on 3 eri teemaa, on lääketieteeseen linkittyvä uutinen tai juttu ja sen lisäksi opetusalan toimijoihin liittyvä juttu. Nämä on molemmat tämmöisiä, keskittyy säänneltyihin ammatteihin ja sitten 3. on ehkä tämmöinen hiukan laveammin uraohjausta valottava juttu, missä sitten on esimerkiksi kerrottu, miten toimittaja on löytänyt paikkansa media-alan opinnoista ja saanut sitä kautta uusia näkymiä työllistymiseen tai että miten SIMHEn uraohjauksen tuella henkilö on pystynyt työllistymään hallintovirkailijaksi. Nämä löytyy tosiaan suomeksi, ruotsiksi ja englanniksi meidän verkkosivuilta ja laitetaan näistä myös ne linkit tuonne chattiin. Mutta tämän yleisen katsauksen jälkeen siirrytään sitten vähän tiiviimmin päivän teemaan ja tähän kielitematiikkaan, eli käydään läpi SIMHE-palveluiden hyviä käytänteitä. Kuullaan tästä 3 esitystä, eli Marita Häkkinen Jyväskylän yliopistosta ja Tiina Miikkulainen Tampereen ammattikorkeakoulusta tulee näistä kertomaan esimerkkejä. Ja sen lisäksi kuullaan myös Anita Hartikaista Turun yliopistosta, joka on ollut tekemässä selvitystä SIMHE-ohjaajista ja nostaa sitten siitä selvityksestä erityisesti näkökulmia kielikysymyksiin liittyen. Ja näiden meidän puhujien puheenvuorojen aikana voitte esittää kysymyksiä chatissa ja sitten puhujat näiden omien puheenvuorojensa jälkeen vastaa niihin sitten siellä chatin puolella. Mutta Marita, ole hyvä. Joo, hyvää huomenta. Mä oon työskennellyt tuolla Jyväskylän yliopistossa koulutuspalveluissa ja näissä SIMHE-tehtävissä nyt 8 vuotta itse asiassa aika tarkalleen tällä hetkellä. Ja on mukava tulla puhumaan tähän webinaariin näistä SIMHE-teemoista. Ja tänään mä ajattelin, että mä oon aika yleisellä tasolla kehystän tätä kehittyvän kielitaidon ja kielitaitovaatimusten asiaa erityisesti ohjauksen näkökulmasta. Ja tosiaan ohjaus- ja neuvontatyötä tehdään aika intensiivisesti meillä Jyväskylän yliopistossa ja siihen liittyy aika keskeisellä tavalla myös tämä aiemmin hankitun osaamisen tunnistaminen. Ja tämän ohjauksen ja neuvonnan lisäksi ja erilaisen kehittämistyön lisäksi niin meillä on toteutettu
lähes yhtä pitkään kuin tätä SIMHää, niin tämmöistä Integra-koulutusta, joka on semmoinen vähän laajempi, noin vuoden mittainen koulutusohjelma korkeakoulutetuille ja korkeakoulukelpoisille maahanmuuttaneille henkilöille, jossa he voivat opiskella suomen kieltä, englantia, akateemista englantia eri tasoilla ja omien koulutusalojen mukaisia opintoja. Sitten näiden sisältöjä ja tätä kielen oppimista integroiden opinnoissa. Mutta mä oikeastaan halusin nostaa tähän alkuun muutamia tämmöisiä lähestymistapoja, koska aika paljon nyt tästä, mitä mä sitten jatkossa kerron, niin perustuu siihen, että näiden vuosien aikana on tavattu näissä ohjauksissa aika paljon, tai siis todella paljon, iso määrä maahanmuuttaneita henkilöitä. Niin sitä kautta on sitten kertynyt tämmöistä, niin kuin, voisiko sanoa, niin kuin työssä kokemusperäistä tietoa ja havaintoja sitten siitä, että minkälaisissa tilanteissa he ovat ja minkälaisia kysymyksiä, tarpeita ja tavoitteita heillä on. Ja tosiaan ohjaus keskittyy erityisesti koulutukseen, opiskeluun ja sitten toki tähän niin kuin työllistymiseen ja työuraan liittyviin kysymyksiin. Mutta sillä tavoin, että on pidetty tosi keskeisenä sitä kuuntelua ja kysymistä ja lähtökohtana sitä, että minkälaisia kysymyksiä maahanmuuttaneilla henkilöillä itsellään on. Ja ülipäätään tämmöistä niin kuin aikuisen opiskelijan elämäntilanteesta katsomista ja tämmöistä aikuispedagogista lähestymistapaa. Mä en siis itse en ole kieltenopettaja, enkä voi sanoa, että olen tässä kieliasiassa sillä tavalla varsinainen asiantuntija, eli siinä mielessä en kielen oppimisesta tai kielitietoisuudesta voi syvällisesti puhua. Siitä on tänään erittäin hyviä puheenvuoroja täällä tulossa ja myös tutkimuspaneeli tai tutkijapaneeli. Mutta mä uskoisin, että tämmöisellä niin kuin kohtaavalla lähestymistavalla me voidaan päästä myös aika lähelle niin monella tavoin tätä kielitaitoa ja kehittyvään kielitaitoon liittyvää problematiikkaa, joka kytkeytyy sitten myös laajemmin muihin asioihin ihmisen elämässä. Seuraava dia on aika konkreettinen, niin siihen johdantona tämä viimeinen kohta, eli kuitenkin semmoinen aika realistinen lähestymistapa, koska monesti maahanmuuttaneet henkilöt, vaikka heillä olisi korkeakoulututkinto aiemmin ja kovasti osaamista ja työkokemusta, niin törmäävät siihen, että on tämmöisiä ihan formaaleja kielitaitovaatimuksia ja ylipäätään kielitaidon sujuvuus on tärkeää, kun lähdetään opiskelemaan ja työskentelemään Suomessa. Mutta sitä on mahdollista kehittää, eli semmoinen niin kuin optimistinen näkemys myös tähän asiaan ja sitten myös se yksilön oma vastuu on siinä tärkeä. No niin, otsikossa lupasin, että kerron vähän kielitaitovaatimuksista. Ylipäätään, niin kun, vaikka meillä voi korkeakouluissa tutkintoa opiskella suomeksi, ruotsiksi ja sitten myöskin englanniksi, ja meillä voi myös jatkuvan oppimisen koulutuksissa opiskella englanniksi vaikkapa hyvin pienelläkin suomen tai ruotsin kielen taidolla, niin tämä on hirveän keskeinen kysymys, tämä kotimaisen kielen oppiminen ja osaaminen yleensä aina maahanmuuttaneille henkilöille. Ja monesti he sitten kysyvät näistä asioista, että no mikä se mun kielitaito pitäisi olla, että mä pääsisin opiskelemaan vaikka sitä maisterin tutkintoa tai vaikkapa pedagogisiin opintoihin pätevöitymään opettajaksi. Korkeakouluthan päättää itse näistä kielitaitovaatimuksista, toki lakien puitteissa, ja niitä säätelee sitten myös erilaiset asetukset. Yliopistot on tehnyt jo pitkään yhteistyötä tämmöisten yhteisten valintaperustesuositusten muotoilussa,
Ja siinä työssä on kuultu muun muassa myös Opetushallituksen asiantuntijoita. Ja sitten työelämässä toki kielitaitovaatimuksia myös on määritelty eri tavoin ja eri aloilla, vähän sitten alasta riippuen. Tässä on pähkinänkuoressa näitä muutamia nostoja. Tuossa on yliopistojen kielitaitovaatimuksia vähän eksplisiittisemmin. Se on minulle itselle vähän tutumpaa aluetta, ja sitten ammattikorkeakoulujen kielitaitovaatimuksista muutama kohta, mutta pääsääntöisesti kielitaitoa, suomen, ruotsin, tässä nyt lähinnä nämä siis kotimaisen kielen kielitaidon osoittamiseen, niin voi osoittaa sekä tutkintoon liittyvillä opinnoilla, eri asteiden tutkintoihin tai sitten esimerkiksi näillä YKI-kielitutkinnoilla tai valtionhallinnon kielitutkinnoilla. Lähtökohtaisesti vaikuttaa siltä, että tuo kielitaitovaatimus esimerkiksi tuosta YKI-tasosta niin ei ole välttämättä mitenkään helppo saavuttaa tämmöiselle, sanotaan muutaman vuodenkin maassa olleelle maahanmuuttaneelle henkilölle, mutta toisaalta sitten erilaiset koulutukset tukee siinä vahvasti ja siinä on nähtävissä semmoista että tämmöisellä intensiivisellä opiskelulla voidaan sitten tuohon YKI 4 tasolle päästä. Mä en mene näihin ohjauksen yksityiskohtiin nyt sillä tavalla syvemmästi, koska mä uskoisin, että tässä on tulossa Turun yliopiston puheenvuorossa vähän näistä SIMHen ohjaukseen liittyvistä kielitaitoasioista tarkemmin, mutta ylipäätään tämä on todella heterogeeninen kohderyhmä, eli lähtee ihan näistä korkeakoulutetuista ammattilaisista, jotka on jo pitkään työskennellyt kotimaissaan, sitten opiskelijoihin, joilla on saattanut jäädä vaikka kriisin vuoksi tutkinto kesken ja eri mittaisia Suomessa asumisen aikoja. Ja sitten se kielitaito on toki moninainen, eli ylipäätään tämä kielitietoisuus. Ihmiset osaa usein monia maailman isojakin kieliä ja siinä mielessä ohjauksessa tulee orientoitua niin kuin aika pysyvästi ja kysyä sitä ohjattavan tavoitetta, aikataulusuunnitelmia ja näitä erilaisia kokemuksia. Ja sitten tietysti keskittyen kielitaidon näkökulmasta siihen, että missä sitä kielitaitoa voi kehittää ja harjoitella ja minkälaista verkostoa ja tukea siihen tarvitaan. Lopuksi mä nostin tähän muutamia tämmöisiä nostoja noista meidän Integra-koulutuksen henkilökohtaisen ohjauksen keskusteluista, joita opiskelijat on tuonut esille. Aika paljon korostetaan sitä, että kielen oppiminen on helpompaa silloin, kun päästään fyysisesti samaan paikkaan tai sitten vuorovaikutukseen ylipäätään, jolla voi oppia myös sitten toisilta opiskelijoilta. Aika paljon aikuiset korostaa myös sitä, että on haasteita siinä, että miten ehtii, miten saa koko arjen paletin pyöritettyä ja aikaa hallittua sillä, että kielen opiskelu mahdollistuu. Ja tämä sujuvan kielitaidon ja hyvän kielitaidon asia tunnistetaan maahanmuuttaneiden korkeakoulutettujen keskuudessa. Uskaltaisin väittää, että kuluneiden vuosien aikana entistä vahvemmin. Ja ihmiset ovat niin kuin hyvin tietoisia myös näistä niin kuin, tämmöisestä niin kuin muutoksista ja mitä vaikkapa lainsäädäntöön on niin kuin suunnitteilla ja näin poispäin, että haluavat kehittää ja haluavat sitten sitä omaa osaamistaan niin kuin tästä näkökulmasta muokata ja oppia lisää, että voisivat Suomessa sitten jatkaa asumista ja työllistyä ja mahdollisesti opiskella lisää. Eli näille kielikoulutuksille, josta nyt sitten jatkossa kuulette vähän lisää, niin niillä on yleensä kovasti kysyntää. Ja myös niiden jälkeen usein ihmiset tarvitsevat sitten erilaisia mahdollisuuksia harjoitella ja kehittää kielitaitoa eteenpäin. Joo. Kiitos. Joo, hei kaikille. Olen
Miikkulaisen Tiina Tampereen ammattikorkeakoulusta ja olen siellä maahanmuuttaneiden opetuksen asiantuntija ja S2-opettaja. Olen ollut reilu 20 vuotta, eli suomi toisena kielenä opettaja ja sitten olen ollut tässä reilun vuoden myös SIMHE-ohjaaja. Ja kerron teille nyt tarkemmin siitä, että mitä mahdollisuuksia sitten maahanmuuttaneilla ja nimenomaan korkeasti koulutetuilla tai korkeasti koulutetuksi haluavilla maahanmuuttaneilla on sitten kehittää suomen kielen taitoa. Eli meillä ammattikorkeakoulussa on korkeakouluopintoihin valmentava koulutus maahanmuuttaneille tai maahanmuuttajille ja koulutusta on järjestetty vuodesta 2010 monissa eri ammattikorkeakouluissa. Ja näitä koulutuksia järjestetään sekä monialaisena että koulutusalakohtaisina. Esimerkiksi sosiaali- ja terveysalan valmentavat koulutukset on viime vuosina lisääntyneet kovasti. Ja toteutuksia on lähiverkko- ja monimuotototeutuksena eri puolilla Suomea, ja niistä kaikista on ollut hyviä kokemuksia. Lähiopetusta arvostetaan, mutta erityisesti verkko-opintoja on myös arvostettu niiden saavutettavuuden puolesta. Ja on todettu, että niissäkin on kielitaito kehittynyt ihan hienosti. Ja toi Valmentavasta valmiiksi -hanke, joka oli 2017–2019, niin eri ammattikorkeakoulujen kesken, niin siellä laadittiin kansalliset yhteiset opetussuunnitelmasuositukset, joita sitten noudatetaan eri ammattikorkeakouluissa pääsääntöisesti. On laadittu myös hakukelpoisuussuositukset ja erillishakusuositukset. Eli on tehty paljon hyvää työtä siinä, että ihmisillä, jotka on tänne Suomeen tulleet, niin olisi mahdollisuus sitten kehittää edelleen kielitaitoaan. Aina kotoutumiskoulutus ei riitä. Aina ei ole mahdollisuutta esimerkiksi kotoutumiskoulutukseen. Ja tämä korkeakouluopintoihin valmentava koulutus, sen tavoitteena on kehittää sitä kielitaitoa sinne B2-tasolle, joka on, niin kuin Marita tuossa äsken hienosti kertoi, niin se on se vähimmäisvaatimus monesti akateemisille opinnoille tai asiantuntijatehtäviin pääsyyn täällä Suomessa. Ja ammattikorkeakoulun puolella valmentavan koulutuksen laajuus on 30 opintopistettä, kesto on noin 6 kuukautta ja opetuksessa pääpaino on suomen kielen opiskelulla, kielitaidon kehittämisellä 15 opintopistettä. Sen lisäksi on valmiudet korkeakouluopintoihin, jossa sitten perehdytään järjestelmiin ja oman alan sanastoon, korkeakoulusanastoon ja IT-asioihin. Lisäksi sitten on matematiikan ja englannin valmentavat opinnot. Ajankohtaisia tietoja eri koulutuksista löytyy tuolta opintopolusta. Tällä hetkellä esimerkiksi Metropolia ammattikorkeakoulussa taitaa olla haku käynnissä syksyn koulutuksiin ja koulutuksia alkaa yleensä monta kertaa vuodessa. Ja tosiaan erillishakusuositukset on myös tehty tuolla hankkeessa 5 vuotta sitten ja nyt moniin ammattikorkeakouluun voikin hakea tuon valmentavan koulutuksen todistuksella erillishaussa. Ja tästä on oikeastaan nyt 2 mallia vakiintunut, eli toi erillishaku tutkinto-opiskelijaksi valmentavan koulutuksen todistuksen perusteella. Tuossa on nyt muutamia mainittu ammattikorkeakouluista,
mutta on muitakin. Savoniassa taisi nyt juuri tänä vuonna tulla ensimmäistä kertaa tuo erillishaku, ja TAMKissa meillä on kehitteillä tämä. Sitten esimerkiksi Oulun ammattikorkeakoulussa on polkuopinnot maahanmuuttajille, ja sen jälkeen voi sitten hakea erillishaussa tutkinto-opiskelijaksi. Eli erilaisia vaihtoehtoja tarjotaan, ja toki sitten pätevöitymisopinnot on hyvin tärkeä osa sitten ihmisten eteenpäin pääsemisessä työelämässä. Valmentavan koulutuksen lisäksi ammattikorkeakouluissa niin meillä on yliopistoissa Maritan jo mainitsema Integra-koulutus. Jyväskylässä on vuodesta 2018 ollut monia toteutuksia, ja tällä hetkellä se kesto on noin vuoden, eli pidempi kuin tuo ammattikorkeakoulun noin puoli vuotta, ja laajuus on myös suurempi, noin 48 opintopistettä tällä hetkellä. Sielläkin korostuu suomen kielen opinnot ja sitten lisäksi englantia, ohjausta ja valinnaisia oman alan opintoja. Ja Helsingin yliopistossa puolestaan on AKVA, eli akateemiset valmiudet, vuodesta 2018, ja nyt on käynnissä toi AKVA 3. Ja tämä koulutus on myös noin 40 opintopistettä. Siellä on 7 moduulia, ja sitten henkilöstä riippuen räätälöidään se oma opintopolku, mikä sitten hyödyntää kutakin henkilöä. Ja tämä on sivutoimista opiskelua. Ja oikeastaan tärkein tähän päivän teemaan liittyen on tuo valmentavien koulutusten hyöty. Eli itse kun opetan omaa ryhmää tuolla TAMKissa, niin tässä jo syksyllä alkaneen ryhmän parin kuukauden opintojen jälkeen opiskelijat kirjoitti tällaisia ajatuksia, eli joka lämmitti sitten tietysti opettajan sydäntä se, että alan tuntea taas olevani oma itseni. Eli meillä on siellä esimerkiksi ukrainalainen silmälääkäri, meillä on erityisopettaja, sosionomi, bioanalyytikko, jotka tarvitsevat sitä hyvää suomen kielen taitoa, jotka ehkä ovat unohtaneet, kun ei ole pitkään aikaan voineet tehdä oman alan tehtäviä, niin on se oma ammatti-identiteetti ehkä unohtunut, ja se työminä on herännyt ihan pelkästään sillä, että on keskusteltu, että mitä teet työksesi, ja perehdytty siihen sanastoon. Eli se parantaa ammatillista itsetuntoa. Ja tähän lopuksi vielä, että Suomeen muuttaneet osaajat tarvitsee tosi paljon kannustusta ja rohkaisua käyttää kieltä. Englannilla pärjää. Varsinkin monet korkeasti koulutetut tiedetään hyvin, että englannilla pärjää, mutta työllistymistä se ei auta. Eli se, että voi kotoutua ja tuntea osallisuutta täällä, työllistyä suoraan omalle alalle tai suorittaa pätevöitymisopinnot. Toi valmentava koulutus antaa mahdollisuuden myös pohtia omaa asemaa Suomessa, omaa tulevaisuutta, haluaako mahdollisesti vaihtaa alaa vai jatkaa omalla alalla, niin me tarvitaan näitä mahdollisuuksia. Tarvitaan, että annamme ihmisille mahdollisuuden oppia kieltä riittävän hyvin, riittävän korkealle tasolle. Ja sitä kautta sitten saadaan tänne meille ihmisiä, jotka haluavat elää täällä elämäänsä
ja saadaan heistä sitten myös tänne hyviä työntekijöitä. Kiitos. Moikka, hei vaan kaikille. Mä oon Anita Hartikainen Turun yliopistosta, jossa toimin koulutusasiantuntijana, SIMHE-ohjaajana ja myös väitöskirjatutkijana. Tein kotoutumiskoulutusten verkkototeutuksista väitöskirjaa työn ohessa ja nyt sitten innostuttiin kollegojen Julia Santosen ja Liisa Hannuksen kanssa keräämään vähän aineistoa viime syksynä SIMHE-ohjaajien näkökulmista SIMHE-ohjaukseen ja nyt erityisesti näistä kielikysymyksistä puhutaan tänään. Tämän tutkimuksen tai selvityksen tavoitteena on, että me tarkastellaan SIMHE-ohjauksen tilaa, haasteita, keskeisiä kysymyksiä ja mitä kehittämiskohteita me sieltä tunnistetaan. Puolistrukturoituihin ja haastateltuihin osallistui 9 SIMHE-ohjaajaa eri SIMHE-korkeakouluista ympäri Suomen. Tässä pyrittiin varmistamaan ohjaajien monimuotoisuus niin, että osa ohjaajista oli suomen kielen opettajia, joita on meistä paljon, ja osa sitten eri taustoista siihen SIMHE- ja uraohjaukseen tulleita. Monet oli eri vaiheissa työuraa olevia ja eri ikäisiä. Suuri osa puhui suomea äidinkielenä, mutta sitten 1/3 meidän SIMHE-ohjaajia, joita haastateltiin, niin puhuu muuta kieltä kuin suomea. Ja myös ohjaustyötä tekee muulla, tai myös muulla kuin suomen kielellä, tai suomen tai englannin kielellä. Haastatteluissa kuvattiin monipuolisesti ohjaustyön moninaisuutta ja SIMHE-palveluiden merkitystä. No, minkälaisia ne ohjausasioiden kielikysymykset sitten ovat, mihin ne kytkeytyvät? Ensiksikin uraohjaus vaatii melko hyvää kielitaitoa. Ohjaus tapahtuu yleensä suomeksi tai englanniksi, joilla siis pärjää, mutta tässä täytyy myös muistaa, että englannin kielen taitohan vaihtelee ohjattavillakin. Kaikilla ei ole samanlaista koulupolkua englannin kielessä, vaikka sillä pärjäisikin. Ja lisäksi on esimerkiksi ukrainankielistä ohjausta, niin kuin meilläkin Turun yliopistossa on. Uraohjauksessa selvitetään usein suomalaiseen yhteiskuntaan ja työelämään liittyviä kulttuurisia yksityiskohtia tai erityispiirteitä, joten on tärkeää varmistaa ymmärtäminen, että ohjattava myös ymmärtää kielen ja kulttuurin tasolla, mistä on kysymys. Monet ohjaajille esitetyt kysymykset koskevat esimerkiksi työnhakuasiakirjojen tekemistä, omia tutkintoja ja niiden täydentämistä, oman ammatin harjoittamiseen liittyviä kysymyksiä Suomessa, erilaisiin opintoihin, esimerkiksi lisä- ja täydennysopintoihin, tai kokonaan uuden alan opintoihin liittyviä kysymyksiä. Mielessä voi olla myös nuo kielitestit ja pätevöitymiskoulutukset tai kuulustelut ja niihin hakeutuminen. Hyvin usein ohjattava tulee kysymään jotain ihan muuta asiaa ohjaajalta, mutta ohjaajan vastaus lopulta kytkeytyy niihin kielikysymyksiin. Ohjaajat pohtivat, sanottaisiko, että päivästä toiseen sitä, että millainen kielitaito riittää minkäkinlaiseen asiantuntijatyöhön. Ne ohjaukseen tulevat ohjattavat eivät yleensä kysy neuvoja kielitaidon kehittämiseen, joka voi johtua esimerkiksi siitä, että se kielen kehittäminen ehkä ajatellaan erillisenä ja ehkä toissijaisena verrattuna tutkintoon ja virallisiin pätevyyksiin. Mutta sen sijaan ohjaajilla on hyvin vahva käsitys siitä, että se kielitaito määrittää ja usein rajoittaa asiakkaiden mahdollisuuksia työllistyä, toimia omassa ammatissa ja ylipäätään edetä uralla Suomessa. Suuri haaste on ohjauksessa se, että sitä ohjattava ei välttämättä hahmota sitä vaadittua kielitaitotasoa, kun työpaikkailmoituksessa ja kriteereissä lukee esimerkiksi sujuva kielitaito. Tämä määritelmä on työnhakijalle todella epämääräinen, mitä se tarkoittaa, mutta se on epämääräinen myös usein sille työnantajalle. Mutta työnantajalla on tässä kuitenkin se valta sanoa, että sinun kielitaito ei riitä. Sekä työpaikkojen että koulutusten kielitaitovaatimukset ovat usein siis hyvin tulkinnanvaraisia. Kielitietoisuuden
lisääminen työpaikoille on todella oleellista, jotta työllistyminen onnistuu ja että vieraskielisten ammatillinen osaaminen tunnistetaan. Tähän lopuksi muutama kriittinen poiminta pohdittavaksi jatkossa. Eli Suomessa on maailman koulutetuimmat Wolt-kuskit ja muuta pohdittavaa. Kielikurssit alkaa Suomessa yleensä syksyisin ja keväisin ja näin se vaan on. Samoin on haku moniin koulutuksiin. Tämä tarkoittaa sitä, että monia ohjattavia ei voi ohjata kesken lukuvuoden mihinkään suomen kielen kurssille tai koulutukseen. Ja myöskin sit nivelvaiheissa, eli esimerkiksi valmistuessa tai työttömänä ollessa, on vaikea löytää kesken vuoden niitä kursseja. Ne alkaa yleensä silloin pari kertaa vuodessa ja vähemmän on jatkuvassa haussa kursseja. No, mitä työnantajat voisivat tehdä paremmin ja miten kielen kehittymistä tuetaan työpaikalla, että meillä ei joutuisi lääkärit ja muut korkeasti koulutetut tohtorit ja opettajat toimimaan matalapalkka-aloilla ja alustataloudessa. Jätetäänkö suomen kielen oppijat liian yksin opiskelemaan suomen kieltä? Esimerkiksi näillä edellä mainituilla lääkäreillä voi pätevöitymiskuulusteluihin liittyä tietty suomen kielen taitotaso, ja sille tasolle ei välttämättä järjestetä kursseja. Niin silloin ainoa mahdollisuus meille ohjaajille on ohjata itseopiskelukursseille, joita voi olla sitten, on nykyään paljonkin verkossa, mutta ne ei ole kontaktiopetusta verkossa, vaan sitä itseopiskelua. Ja tämä ollaan huomattu, että mikään tutkinto, ei lääkärin tutkinto, eikä tohtorin tutkinto, eikä muu tutkinto ole tae siitä, että kukaan ihminen pystyisi oppimaan suomen kieltä yksin ja itsenäisesti. Siihen tarvitsee vuorovaikutusta. Tämä on myös ohjattavien oma kokemus asiasta, joka on siis ohjaajille erittäin tuttu. Sitten yksi haaste on kielikurssien, kielitutkintotestien ja noiden pätevöitymiskuulustelujen hinnat. Monilla voi viivästyä ne suoritukset sen takia, että ei ole siinä elämäntilanteessa satoja euroja rahaa käyttää näihin palveluihin, joilla edistää omaa työuraa Suomessa. Sitten kotoutumiskoulutuksen tarjonta. Kotoutumiskoulutus on tarjolla pelkästään työttömille työnhakijoille periaatteessa, joten korkeakoulussa opiskeleva voi jäädä ja monesti jääkin kokonaan ilman kotoutumista edistävää tukea. Huonoimmassa tapauksessa englanninkielistä korkeakoulututkintoa suorittaneella voi olla koko elämä ja perhe jo Suomessa. Mutta kun hän valmistuu, hänellä ei ole paljoakaan tietoa siitä, miten suomalainen yhteiskunta toimii. Tämä voi sitten johtaa juuri tähän työskentelyyn matalapalkka-aloilla ja alustataloudessa tai siihen, että korkeasti koulutettu henkilö ohjataan TE-toimistosta kotoutumiskoulutukseen. Yhteenvetona todettakoon, että nämä meidän yhteiskunnan prosessit ovat tällä hetkellä vielä monimutkaisuudessaan niin hitaita, että jotain niille on tehtävä, jos halutaan, että osaajat tänne jäävät. Kiitos. Kiitokset Anitalle, Maritalle ja Tiinalle näistä puheenvuoroista. Huomataan, että tuolla chatissakin on mukavasti lähtenyt liikkeelle keskustelu näiden meidän webinaariteemojen ympäriltä ja pyritään niihin siellä vastailemaan ja kannustetaan myös korkeakoulujen väkeä vastaamaan niihin kysymyksiin, mitkä koskee puhtaasti korkeakoulujen tarjontaa. Tässä meillä mukana on täällä sitten OKM:stä myös tämän aihealueen keskeinen virkamies Kaisu Piiroinen, ja Kaisu jo ehditkin vähän siellä chatissa osallistua keskusteluun. Mä itse ehkä poimisin yhden tärkeän kysymyksen tähän yhteisesti vielä pohdittavaksi tai pohdintaani. Täällä kyselty sitä, että ollaanko me selvitetty, että kuinka laajalta alueelta tai miten ylipäänsä, mistä meidän SIMHE-korkeakoulujen, SIMHE-palveluiden asiakkaat tulee ja missä määrin korkeakoulut on pystynyt palvelemaan muitakin kuin omien kaupunkiensa tai omien korkeakoulujensa asiakkaita ja opiskelijoita, ja onko palvelut ylikuormittuneita ja onko ehkä mahdollista, että jatkossa
tämä niin kuin SIMHE-palveluja tarjoavien korkeakoulujen verkosto olisi jopa nykyistä laajempi. Ja, nämä on tietysti sellaisia niin kuin avainkysymyksiä juuri nyt, kun kuultiin tuossa OKM:n ylijohtajan Sirkun esityksessä siitä, että missä tilanteessa ollaan, kun pohditaan tulevan nelivuotiskauden painopisteitä korkeakoulujen työssä ja myös sitä työn resurssointia. Ja, meillä siis lähtökohtanahan tässä SIMHE-toiminnassa on ollut, että me on kehitetty valtakunnallista verkostoa. Meillä on 10 vastuukorkeakoulua ja vastuu on kansallinen ja valtakunnallinen. Ja niin kuin ohjausasiakkaat, niin kuin käy vaikka ilmi esimerkiksi niistä meidän julkistamista tarinoista, mitä Outi aiemmin esitteli, niin asiakkaat voi hakeutua ihan mistä tahansa päin Suomea asiakkaaksi oikeastaan mihin tahansa SIMHE-korkeakouluun. On sitten kyse näistä niin kuin ohjaus- ja neuvontapalveluista tai sitten myös koulutuspalveluista. Eli on pyritty tämän verkoston kautta aidosti siihen valtakunnalliseen yhteistyöhön ja se siinä mielessä sitten on ollut toistaiseksi ainakin se lähestymistapa, mutta se, että ollaanko me selvitetty sitä, että miten tämä niin kuin toteutuu sitten tämä ajatus valtakunnallisesta palvelusta, niin siihen mä en ainakaan itse ole törmännyt, että me oltaisiin sellaista dataa varsinaisesti saatu. Nyt kun me ollaan vuosittain sitten kerätty tietoja siitä, että kuinka paljon korkeakouluilla on ollut näitä ohjausasiakkaita ja senkin tiedon näitte tuossa aiemmin, Outi sitä esitteli, niin siinä niin kuin on tullut se ymmärrys, että samalla kun ohjausasiakkaiden määrä on voimakkaasti kasvanut viime vuosina, niin on myös kasvanut niiden asiakkaiden määrä, jotka siihen palvelun piiriin ei pääse. Eli siinä mielessä tiedetään kyllä korkeakouluilta saadusta palautteesta ja tästä tiedonkeruusta, että laisinkaan kaikki, ketkä toivois pääsevänsä ohjausneuvontapalvelujen piiriin, niin ei siihen pääse. Tähän ehkä korkeakoulut voitte myös kommentoida tuonne chattiin tarkemmin, että minkälaiset tilanteet teillä sitten on viime aikoina ollut. Mutta sehän me nähdään, että se tunnettuus näiden palveluiden osalta on kasvanut ja myös tarve varmaan näille palveluille on kasvanut ja se sitten näkyy siinä paitsi asiakasmäärissä, niin myös niiden niin kuin potentiaalisten asiakkaiden määrässä, jotka ei ole sitten näiden palveluiden piiriin vielä päässeet. Se, että onko mahdollista, että meillä jatkossa on useampi SIMHE-korkeakoulu, niin on pitkälti korkeakoulujen niin kuin omissa käsissä. Et nythän se lähestymistapa on vähän se, että korkeakoulut määrittää omalle työlleen niitä strategisia painopisteitä ja toki toivotaan, että tässä työssä meillä jatkossakin on niin kuin laaja korkeakoulutoimijoiden verkosto mukana tätä tukea ja työtä tekemässä. Et ehkä näillä ajatuksilla tuohon kysymykseen ja mielellään otetaan vastaan paljon kommentteja ja kysymyksiä siellä chatissa tästä eteenpäinkin. Mutta nyt meillä on ehkä parin minuutin tauko edessä sitä varten, että järjestäydytään paneeliin ja pyytäisinkin sitten tässä pikkuhiljaa kollega Päivi Vartiaista Tampereelta tänne ottamaan haltuun meidän tilaisuuden seuraavaa osiota, eli paneelikeskustelua, mutta pari minuuttia ehkä ehditään tässä sitten hengähtää tässä välissä. Hyvää huomenta ja tervetuloa seuraamaan SIMHE-paneeliamme. Meidän otsikkona on tutkimus- ja kehittämisnäkökulmia korkeasti koulutettujen maahanmuuttajien kielitaidon merkitykseen korkeakoulutuksessa ja työelämässä. Minä olen Päivi Vartiainen ja minulla on ilo toimia tässä moderaattorina, vetäjänä tässä paneelissa. Ja varsinaiset asiantuntijamme tänään täällä ovat vanhempi yliopiston lehtori Johanna Komppa Helsingin yliopistosta. Johanna toimii muun muassa Kieliboosti-hankkeessa ja erityisesti tarkastelee monikielisyyttä ja kielitietoisuutta työelämäkontekstissa. Tervetuloa Johanna. Kiitos. Sitten meillä on yliopiston lehtori Maija Tervola Tampereen yliopistosta. Ja Maija on tutkinut ja tutkii muun muassa maahanmuuttaneita lääkäreitä ja sitä, miten eri kielitaitotasot riittävät korkeakouluopinnoissa ja työelämässä. Tervetuloa Maija. Kiitos. Ja sitten kolmantena kansainvälisten asiain suunnittelija Kiia Lundqvist Turun yliopistosta
Ja Kiialla on pitkän linjan monikulttuurisuuden asiantuntijuuskokemus ja sä oot toiminut muun muassa monikulttuurinen asiantuntija erikoistumiskoulutuksen vetäjänä siellä Turussa. Tervetuloa Kiia. Kiitos paljon. Ja niin kuin me tiedetään, niin suomen tai ruotsin kielen heikkoudet tai puutteet ovat se erittäin monissa tutkimuksissa ja myös käytännössä havaittu haaste, ongelma, joka vaikeuttaa maahanmuuttaneiden, myös korkeakoulutettujen ja ehkä erityisesti korkeakoulutettujen pääsyä työelämään. Ja mä ajattelin nyt, kun meillä on tässä tämmöinen loistava kolmennaisen joukkue asiantuntemusta koolla, että mä annan teille semmoisen hyvin helpon tehtävän nyt alkuun. Että mä pyydän teitä kertomaan, että mikä olisi teidän kokemuksenne, tutkimustietonne, kehittämistietonne pohjalta yksi kaikkein tärkein asia, mitä pitäisi tehdä, jotta maahanmuuttaneiden työllistyminen ei aina vain jäisi siitä kielestä kiinni. Voisitko sä vaikka Johanna aloittaa? Kiitos. Kun me ollaan tässä aamupäivällä ja aiemmissa puheenvuoroissa kuultu SIMHE-asiaa ja oltu niin kuin tavallaan korkeakoulukentällä, niin mä rajaan tämän mun vastauksen vielä. Toi oli niin iso ja laaja toi tehtäväksianto, niin mä rajaan sitä, jotta päästään niin kuin konkretiaan. Rajaan sitä niin kuin korkeakouluihin ja ehkä tuohon aiemmissa puheenvuoroissa kuultuihin niin kuin neuvontaan. Kieliboosti-hankkeessa on kehitetty tällainen KieliHops-työkalu, eli tuolla aiemmissakin puheenvuoroissa tuli esiin HOPS, eli henkilökohtainen opintosuunnitelma, ja me on tehty vielä sellainen niin kuin kieleen liittyvä, ja tämä liittyy juuri, tämän niin kuin lähtökohta on siinä, että kun lähdetään pohtimaan kielitaitoa, ja erityisesti nyt tässä tapauksessa kotimaisten kielten taitoa, niin lähtökohtana on niin kuin se uraohjausta, että mihin uraan ja minkälaisiin työtehtäviin korkeakoulutettu, ja jos ajatellaan erityisesti korkeakoulussa opiskeleva, niin haluaa työllistyä. Ja silloin niin kuin kyseessä on just se, että miten niin kuin, jo siellä opintojen ihan alkuvaiheessa sekä se opiskelija itse, että sitten ehkä myös vähän se tutkinto-ohjelmakin tulee tietoiseksi siitä, että minkälaisia tavoitteita näillä kansainvälisillä opiskelijoilla on ja voiko ja onko tutkinto-ohjelmalla niin kuin mahdollisuus tarjota vaikka kieliopintoja siihen opintojen, tai niin kuin, jotta se opiskelija saa ne tavoitteet täyteen, mitä hänellä on. Okei, kiitos. Eli ajatuksena, että tunnistetaan, mikä sen tulijan suhtautuminen Suomeen jäämiseen on, Kyllä, ja sen kyllä. myötä sitten kouluttaminen. Kyllä. Joo, kiinnostavaa. Mitäs Kiia vaikka seuraavaksi? Mitä sä nostasit tämmöiseksi ykkösaiheeksi ja teoksi, ja kuka sen tekisi? No mä otan heti tämmöisen kaikkea syleilevän lähtökohdan, että mun mielestä me ollaan semmoisessa vaiheessa, että jotta me päästäisiin tästä eteenpäin nyt ja pystyttäisiin paremmin integroimaan ihmisiä, niin meidän pitää kehittää tätä vastaanottavuutta Suomessa. Mun mielestä siinä on keskeistä se, että me itse opetellaan puhumaan suomea ja ruotsia ihmisten kanssa, jotka haluavat oppia näitä kieliä. Et meillä on semmoinen vähän tapa, että autetaan liiaksi ihmisiä. Ja itse kun on ruotsinkielinen, niin meitähän on usein sanottu, että me ei koskaan puhuta ruotsia ihmisten kanssa niin, että ne oppisivat tai pääsisivät harjoittelemaan. Niin tässä ihan sama neuvo suomenkielisille, että tämä on, mutta se on aika haastavaa tehdä niin, kun ihmisellä on pieni kielitaito. Mutta se on varmaan myös tämmöinen taito, mitä meidän pitää Suomessa oppia. Ja ei vaan niin, että me puhutaan vaan suomea tai vaan ruotsia, vaan se, että me käytetään kaikkia kieliä, mitä me osataan. Eli ei tarvitse olla niin kuin tiukka siinä, että puhuisi vaan suomea tai vaan ruotsia tai vaan englantia, vaan käytetään kaikkia niin kuin yhteisiä kieliä. Monastihan ihmiset, jotka tulevat tänne, niin osaavat jo ennestään tosi monia kieliä.
Ja jos osaa vähän hyödyntää sitäkin, niin sehän on niin kuin valtava asia. Mutta se, että me totuttaisiin siihen, että on monia kieliä. Et itse kun olen jo 4-vuotiaana oppinut suomen, niin on varmaan aivot jo kehittynyt semmoiseen, että voi vaihtaa sitä kieltä ja ei haittaa, vaikka menisi vähän niin ja näin silloin tällöin, kunhan ymmärretään toisiamme. Tämä on aika tärkeää, niin ja musta tämä monikielisyysasia ja käsite on tosi tärkeä. Et se on ihan yksi asia, mitä meidän pitäisi opetella niin kuin, ihan yhteiskunnassa yleisesti, mutta työelämässä ja myös opetuksessa, että me suhtaudutaan liian tiukkapipoisesti näihin kieliasioihin siinä mielessä minusta. Joo, tuo oli tosi mielenkiintoinen ajatus, kun ajatellaan, että aika useinhan meillä Suomessa, varmaan muuallakin maailmassa, mutta Suomessa nyt näin, että jos henkilö ei puhu suomea, tätä yhtä pientä kieltä, niin hänestä saatetaan sanoa, että hän on kielitaidoton. Mutta mä uskon, että Maija, sinulla on tähän myös mielenkiintoisia jatkoajatuksia, vai kuinka? Joo, kiitos. Siis tosi hyviä pointteja kollegoilta tästä on tullut, ja siis mä jatkan tästä samasta teemasta, että kun korkeakoulut on yleisesti asettaneet niin kuin kielitaito-rimaksi sen B2-tason, niin mä ottaisin sen mun tutkimustyön perusteella, niin mä ottaisin sen semmoiseksi lähtökohdaksi juuri tähän, siis, joka koski sekä oppilaitoksia että siis kaikkia korkeakoulualoja, siis ammattialoja sellaiseksi niin kuin tavallaan lähtökohdaksi, että sillä kielitaitotasolla pitäisi pärjätä. Ja se vaatii tietysti kielen oppijalta paljon, koska kuten täällä aikaisemmissa puheenvuoroissa tuli esiin, niin se on melko korkea taso, mutta korkeakoulualojen työelämän näkökulmasta se on ihan niin kuin se minimirima, joten se edellyttää sitä, että korkeakoulualoilla, jossa on todella mutkikasta ja abstraktia se kielenkäyttö, niin siinä tehdään sellaisia niin kuin pieniä selkeyttämistoimia. Ei tarvitse mennä ihan semmoiseen varsinaiseen selkokieleen, se on liian yksinkertaista. Et B2-tasolle riittää semmoiset pienet selkeytykset, niin se edellyttää juuri niin kuin Kiia sanoi, tältä vastaanottavalta puolelta, eli meiltä, jotka on totuttu äidinkielisinä toimimaan, niin myöskin sellaista tavallaan uuden oppimista, että me osataan yksinkertaistaa sopivasti, mutta ei liikaa. Ja samaan aikaan se vaatii paljon näiltä kielen oppijoilta, että he tulee sinne B2-tasolta ja sitten ajan myötä tietysti ylikin. Eli tämmöinen niin kuin korkeakoulualojen selkeä kieli lingua francaksi, ei englantia lingua francaksi, vaan korkeakoulujen selkeä kieli lingua francaksi. Okei, voisitko sä muuten, Maija, tässä vaiheessa, musta tuntuu, että me puhutaan usein, tai etenkin te kieli-ihmiset puhutte hyvin usein siitä, että A21 ja A23 ja B1 ja B2 ja niin edespäin. Ja mä luulen, että meidän yleisössäkin voi olla sellaisia ihmisiä, joille nämä ei ole ihan selviä. Että mitä se B2 oikein tarkoittaa? Joo, hyvä pointti. Tosiaan näitä lyhenteitä tulee käytettyä välillä liikaa. Mutta joo, se on, B2 on siis tämä eurooppalaisen viitekehyksen taitotason 4. pykälä alhaalta päin. Ja se yhtä alempi, se B1, on taso, jota vaaditaan kansalaisuuteen. Eli se on tavallaan se ihan minimitaso semmoisessa niin kuin itsenäisessä arkisessa kielenkäytössä. Ja B2 on siitä pikkasen ylempi. Siinä pystyy käsittelemään jo laajempia abstrakteja aiheita, niin kuin esimerkiksi just kuuntelemaan luentoja tai elokuvia ja TV-ohjelmia. Eli pystyy osallistumaan julkiseen keskusteluun, mutta se vaatii tukea. Kielen prosessointi ei ole vielä automaattistunutta, siellä on aukkoja sanastossa ja muualla, mutta siinä on jo sen verran paljon, että semmoista kielitaitoa, että sanotaan, että korkeakoulutyöpaikassa pystyy etenemään tällä niin kuin lähikehitysvyöhykkeellä. Eli silloin se kielitaidon on mahdollista niin kuin kehittyä siellä niin kuin ilman suurempia ongelmia, että ne resurssit tavallaan riittää sekä kielenoppijalle että sitten niillä, jotka tukee. Että se on myös yksi, mitä pitää varoa, että liian
heikolla kielitaidolla tullaan korkeakoulualan työpaikkaan, jolloin se gäppi on tavallaan liian suuri. Niin tällainen lyhyt kuvaus. Okei. Toinen kysymys vielä tähän lingua franca, B2 Suomi lingua francana. Oikeastaan mä en kysykään tätä Maija sulta, vaan teiltä Kiilta ja Johannalta, että miltä tämä teistä kuulostaa? Mitä te ajattelette, että jos te ajattelette vaikka omia korkeakoulujanne, miten ihmiset mahtaisivat siihen suhtautua? Onko tuo realistinen ja minkälaisia haasteita siinä voisi tulla? No, mullahan on itsellä siis ihan se omakohtainen kokemus, että kun mä oon Suomen vanhimmassa suomenkielisessä yliopistossa ja oma äidinkieli on ruotsi ja sitten mä työskentelen hyvin paljon myös englannin kielellä tällä hetkellä. Kyllähän meillä aika semmoiset tiukat niin kuin asetelmat on ihan on ollut mullakin haasteita, että niin kuin käyttää akateemista suomen kieltä. Että ne on aika semmoisia haastavia paikkoja kuitenkin. Ja pitää varmaan, niin kuin, että siinä on paljon tämmöistä myös, niin kuin, joka liittyy tähän niin kuin ihmisten niin kuin, oman arvon niin kuin, jotenkin kunnioittamiseen. Että meidän pitää opetella olemaan niin kuin kunnioittavia, mutta samalla niin kuin auttavaisia jotenkin. Ja musta kun Maijan kanssa puhuttiin tässä aikaisemmin tästä niin kuin selkokielen käyttämisestä, niin sulla oli hyviä pointteja siinä, mutta ehkä sä haluat siitä vähän puhua, että tavallaan pitäisi niin kuin koko skaalaa pystyä niin kuin käyttämään, koska tietenkin on myös niin, että niin kuin kotoutuminen on tosi pitkä prosessi ja se on niin kuin tosi tärkeä asia, että meidän pitää muistaa, että me voidaan olla tekemisissä semmoisten ihmisten kanssa, joille suomen kieli tai ruotsin kieli on ihan uutta, tai sitten, että ne on jossain vaiheessa, tai että ne on jo aika pitkällä. Ja tavallaan senkin asian tunnistaminen, että miten voi auttaa, niin se on aika suuri asia. Ja nämä on semmoisia, kun Maija sanoi, että ne on taitoja, niin ne on tärkeä asia mun mielestä niin kuin tajuta, että meidän pitää hankkia niin kuin yhteiskunnassa näitä taitoja meidän kaikkien, että me voidaan niin kuin tukea ihmisiä. Mä näkisin, että se ei ole mitenkään mahdoton asia tämä, että ajateltaisiin tämmöistä, niin kuin, otetaan nyt se B2, tipautellaan näitä termejä. Nyt en suoraan muista, mutta mulla on sellainen mielikuva, että siinä B2-tasolla kuvauksessa on joku sen tyyppinen teksti, että se vuorovaikutus ei vaadi niin kuin suunnatonta ponnistelua kummaltakaan osapuolelta. Mutta se tosiaan sallii virheitä ja sen sellaista, mutta että tavallaan ymmärrys on mahdollista. Ja silloin kyseessä on niin kuin ehkä meiltä suomenkielisiltä tai on se sitten ruotsinkielisiltä, ehkä äidinkielisiltä puhujilta enemmän juuri niin kuin tämän päivän keskeinen teema, eli se kielitietoisuus ja semmoinen harjaantuminen siihen, että miten mä voin ehkä helpottaa omaa ilmaisuani tai mitä se selkeä kieli on. Esimerkiksi milläkin alalla ei, niin kuin meidän alojen erikoiskielet ei välttämättä ole mitenkään selkeitä, vaan ne on hyvin sellaisia, että ei sitä niin kuin, tavallaan äidinkielinenkään ymmärrä. Että ylipäätään niin kuin ajatus siitä, että miten viestimme niin kuin omasta alasta selkeästi ja sitten miten mä voin yksilönä helpottaa tai muokata puhettani tai kirjoitusta. Ja tähän mä taas nostasin Kieliboostin asioita. Kieliboosti.fi-sivustolla on vaikkapa vinkkejä sinne kollegalle, että miten voi helpottaa omaa ilmaisuaan. Se ei ole mitenkään mahdoton asia mun näkökulmasta. Maija halusi vielä. Joo, mä halusin tähän vielä lisätä, että mä oon tutkinut noita suomenkielisten tutkinto-ohjelmien opiskelijoita, ja siellä on suuri ero niin kuin näihin englanninkielisiin tutkinto-ohjelmiin juuri siinä,
että englanninkielisissä tutkinto-ohjelmissa on aivan päivän selvää, että englanti on niin kuin suurimmalle osalle vieraskieli ja toinen kieli. Ja siellä se ilmapiiri on tavallaan ihan eri, kun taas suomenkielisissä tutkinto-ohjelmissa se oletus on edelleen, että kaikki on äidinkielisiä ja niin kuin erinomainen kielitaito on valmiiksi. Ja sen ei tarvitsisi olla niin. Eli suomenkielisissä tutkinto-ohjelmissa niin kuin voisi ottaa siinä asiassa mallia sieltä englanninkielisistä tutkinto-ohjelmista. Eli hyväksytään se, että jokainen on vähän eri tasolla siinä, mutta kaikkia tuetaan siinä kielitaidon kehittymisessä totta kai kohti semmoista niin kuin akateemisen ja korkeakoulutyöelämän niin kuin kielitaitoa. Okei, eli mennään niin kuin toisiaan vastaan koko ajan. Juuri näin. Kielen oppimisessa, joo. Hienoa. Mennään kuitenkin vielä vähän sinne muunkielisten puolelle ja siinä, että miten he korkeakouluissa oppii sitten sitä suomen kieltä. Toi ylijohtaja Sirkku Linna kertoi tuossa omassa aloituspuheenvuorossaan, että nyt jo AMKien sopimusneuvottelut on siinä vaiheessa, että on käynyt selväksi, että AMKeilla ainakin on niin kuin todella vahva tarve nostaa todella vahvasti KV-opiskelijoiden määrää seuraavalla sopimuskaudella. Ja toisaalta sitten samaan aikaan ohjelmarahoitus, Talent Boost ja Simhe-rahoitus päättyy, niin mä uskon, että muuallakin kuin mun omassa korkeakoulussa, Tampereen ammattikorkeakoulussa, on vähän nyt huolta tästä ristiriidasta, että kuinka tässä nyt mennään, niin onko siellä korkeakouluissa nyt teidän näkemyksen ja kokemuksen mukaan riittävästi tarjolla sitä suomen kielen opetusta? Sä taisit, Johanna, siitä tuossa omassa puheenvuorossasi jo sanoa eniten, niin haluatko jatkaa siitä? No, mä ehkä sen verran voin sanoa, tietysti nyt tämä tulevista asioista emme suoraan tiedä, mutta Kielibuusti teki niin kuin oman hanketyönsä pohjalle syksyllä 2021 kyselyn siis koko korkeakoulukenttään yliopistoille ja ammattikorkeakouluille ja siellä nimenomaan näiden kansainvälisten tai niin kuin suomen ja ruotsin kielen kotimaisten kielten opetuksesta ja erityisesti siitä, että onko se pakollista tutkinnoissa tai miten sitä on tarjolla. Ja jos ajatellaan tätä alempaa korkeakoulututkintotasoa, kandiohjelmia yliopistoissa ja korkeakouluissa, niin ammattikorkeakoulupuolella pakollisuutta oli 3-25 opintopistettä, mutta alakohtaiset erot on tietysti huikeita. Mediaani siellä taisi olla 9 opintopistettä, että siinä paikkeilla oli iso osa niistä, jotka tarjosi. Yliopistoissa taas ylipäätään englanninkielisiä kandiohjelmia on vähän vähemmän, mutta siellä oli myös vähän niitä opintopisteitä, puhutaan alle 10. Eli ei se, niin kuin, jos ajatellaan, että oppijalla ei ole mitään kotimaisten kielten osaamista, niin ei niillä niin kuin pitkälle pötkitä. Ja sitten taas maisterivaiheessa ylemmissä korkeakoulututkinnoissa niin puhutaan 3-5 opintopistettä. Että ehkä siellä niin kuin rakenteissa vapaaehtoisena tai vapaavalintaisena opintona varmasti tällaista tukea on, mutta se on sitten, siitä tullaan aina siihen keskusteluun, että se on sitten, oppijat monesti kokee, että se on sitten pois niistä substanssiopinnoista, että jos siellä rakenteet ei suoraan tue sitä oppimista, niin sitten se on aina sen yksilön päätös. Ei noilla pistemäärillä kyllä työllistyminen edisty kovin paljon, mutta Kiialla oli siellä puheenvuoron pöytä. Ole hyvä. Joo. Turun yliopiston osalta voin ainakin sanoa sen, että mulla on sanottu, että tarjolla on suomen kielen opetusta, mutta tässä on just tämä haaste, tämä rakenteellinen kysymys, että tilanne on muuttunut niin paljon viime vuosina, että niin kuin rakenteet ei ole ehtinyt niin kuin vielä niin kuin hoksata tätä asiaa. Ja meillä on aika paljon just tällaista rakenteellista työtä nyt, mitä tehdään. Eli esimerkiksi meillä on tosi paljon tietoa ja erilaisia palvelujuttuja, mitä me ollaan niin kuin kansainvälisille osaajille kehitetty, mutta ne on ollut hyvin hajallaan niin, että nämä henkilöt ei itse sitä löydä. Niin esimerkiksi sellainen yksinkertainen asia kuin, että tehdään tämmöinen International Talent Service Package ja niin kuin kerätään sitä kaikkea matskua niin, että niin kuin he löytävät sitä ja että me myös muut nähdään, että tällaista on. Ja sama koskee tätä S2
niin kuin kysymystä, että juuri tällä hetkellä niin on työ käynnissä niiden niin kuin palveluiden niin kuin, kartoittamisessa ja kuvailemisessa ja semmoisessa. Ja että nämä on tosi tärkeitä tämmöisiä asioita, jotta me päästään niin kuin yliopistoissa. Sitten tietenkin on tämä haaste, että kun ihmiset tulevat vaikkapa tutkijoiksi tai opiskelijoiksi, niin heillä on se tutkimus tai opiskelu niin kuin keskeisenä. Ja mä oon itse Turun yliopistossa johtanut tämmöisiä guided peer groups ryhmiä, mitä meidän hyvinvointipalvelut niin kuin on järjestänyt ja osana Hey Life-hanketta, josta ehkä osat tunnette, niin tehnyt näitä ja on vetänyt aika monta tämmöistä ryhmää, missä on kansainvälisiä tutkijoita ja hehän kokevat, että akateeminen kieli on englanti. Ja heillä on vähän semmoinen niin kuin yllätys sitten, että että täällä puhutaankin suomea ja niin kuin se kestää aika pitkään ennen kuin se oma valmius on niin kuin lähteä opiskelemaan sitä suomen kieltä. Mutta monet kyllä sen tekee sitten. Et tässä on sama juttu, että se niin kuin kotoutuminen kestää kauan. Siihen pitää antaa aikaa. Kiitos. Ja mä jatkaisin oikeastaan tästä molempien puolesta, että se kestää kauan ja tutkintojen rajat on mitä on. Ja tämähän tavallaan niin kuin pohjautuu siihen, että me ollaan sitouduttu Bolognan sopimukseen aikoinaan, jossa kanditutkinto on määritelty tietyn kokoiseksi, maisterin tutkinto on määritelty tietyn kokoiseksi. Plus nyt meillä on sitten, niin kuin aiemmin oli tästä rahoituksesta puhetta, niin meillä on tutkintojen tavoitesuoritusajat, jotka vaikuttaa suoraan yliopiston rahoitukseen ja myöskin opiskelijan omaan siinä on taloudellisia niin kuin kannusteita. Että tässä on tavallaan ristiriitainen niin kuin paine. Toisaalta pitäisi niin kuin saada suoritettua se tutkinto mahdollisimman nopeasti ja mahdollisimman semmoisella niin kuin, ei ylisuurena tutkintona. Ja sitten kuitenkin me toivottaisiin, että nämä ihmiset ehtisivät tutkinnon aikana saavuttaa työelämässä riittävän kielitaidon, niin nämä asiat on mun mielestä niin kuin ristiriidassa. Niin kuin Kiia sanoi, niin täällä on paljon tämmöisiä niin kuin rakenteellisia esteitä vielä. Ja yksi on niin kuin tämä koulusivistyskieli, miten se määrittää näitä kieliopintoja ja kielitaidon osoittamisia. Meillä on nyt vasta niin kuin tekeillä tämä, niin kuin, että niin kuin selvitetään edes nämä polut, nämä niin kuin kielipolut, mitkä on pakolliset kieliopinnot ja mitkä ne niin kuin mahdollisuudet on niin kuin tutkinnon aikana suorittaa just näitä suomen ja ruotsin kielen opintoja, niin siinä on aikamoista viidakkoa vielä niin kuin korkeakouluissa. Okei. Tuohon erityisesti Kiian puheenvuoroon ja muutkin sitä toitte esiin, että kun se on se opiskelu ja tutkimus se juttu ja on kiire ja tiivistä, niin mikä teidän käsitys siitä on, että tuodaanko näille KV-tutkinto-ohjelmiin hakeville hakuvaiheessa riittävän selkeästi esiin se, että jos sä haluat työllistyä erityisesti korkeakoulujen ulkopuolelle Suomessa, niin sun täytyy oppia myös suomen tai ruotsin kieltä? Joo, just tämä työ on niin kuin käynnissä. Että meillä on useita hankkeita ja esimerkiksi just Talent Boost-verkostosta on tulossa tämmöinen, se on muuttumassa tämmöisen Lounais-Suomen kansainvälisen osaamisen foorumiksi, missä tehdään juuri työtä silleen yritysten ja kuntien kanssa ja korkeakoulujen yhteistyönä niin kuin alueellisesti siitä, että käydään sitä keskustelua niin kuin yhteiskuntalaajuisesti, että minkälaisia tarpeita näillä meidän opiskelijoilla on ja miten niin kuin voidaan heitä sitten niin kuin vaikkapa työllistää. Että tarkoitus on kyllä, että koko aika, mutta joka puolella on tätä kehittämistyötä tehtävissä tai pitää tehdä sitä. Ja juuri sillä mä tarkoitin, että kun mä puhuin siitä vastaanottavuudesta, että kun me puhutaan, että kotoutuminen on kaksisuuntainen homma, niin paljon on tehtävissä, pitää vielä tehdä suomalaisessa yhteiskunnassa ja niin kuin sitä ja kehittää näitä asioita niin, että
olisi helpompi näiden ihmisten jäädä, oppia suomea tai ruotsia ja niin kuin työllistyä. Ja elää hyvä elämä ja integroitua yhteiskuntaan myös ja löytää ystäviä ja kaikkea muuta. Että nämä kansainväliset osaajat, jotka oli niissä ryhmissä, niin sanoi, että it's a question of belonging. Eli että se tunne, että kuulun tänne. Ja tietenkin sitten nythän meillä on se haaste myös, että yhteiskunnassa kaiken geopolitiikan ja muun takia niin keskustellaan aika paljon niin kuin siitä, että kuka saa jäädä ja kuka ei saa jäädä. Ja tämä vaikuttaa valtavasti siihen, että miten nämä superosaajat kokee olevansa tervetulleita. Että se on kyllä tärkeä pointti myös. Mitä sä Johanna sanoisit tuohon, kun sä puhuit aikaisemmin tästä semmoista niin kuin, kielihopsista ja sen selvittämisestä, niin mikä sun ymmärrys tällä hetkellä on, että tietääkö keskivertoa vaikkapa kandiohjelmaan tuleva, että hänen on tosiaan opittava kumpi jompi, suomi tai ruotsi, että hän voi työllistyä ikään kuin etukäteen jo? Että onko se niin kuin reilua rekrytointia opiskelijaksi, jos he eivät tiedä sitä tullessaan? Mun näkökulmasta se ei ole reilua rekrytointia, jos se tavallaan kielitilanne ei ole selvillä, että esimerkiksi englannilla pärjää, mutta työllistyminen ei välttämättä alalle onnistu. Nyt en uskalla sanoa ihan, että miten korkeakoulujen niin kuin kansainvälisten opiskelijoiden rekrysivut, miltä ne näyttää ja mitä siellä tulee esiin. Että siihen en suoraan nyt uskalla ottaa kantaa, mutta että tokihan se on niin kuin tarpeellista kertoa. Ja siksi ehkä juuri se kielihops on, jos koulutusohjelmat ei ole sitä niin kuin muistaneet tai jotenkin sitä ei ole nähty sellaisena keskeisenä asiana nostaa esiin siinä rekrytointivaiheessa, niin silloin kun lähdetään opintoja tekemään, niin ainakin se tulee siellä opintojen alussa keskusteluun. Se on hirvittävä sääli, jos se on siellä maisterivaiheen lopussa, kun sitten ruvetaan käymään niin kuin vaikka korkeakoulujen uraneuvonnassa ja sitten todetaan, että tämä rupeaa olemaan niin kuin nyt vähän vaikeaa tämä työllistyminen tänne juuri näiden kieliasioiden takia. Joo, itselleni on ainakin tullut se käsitys, että aika monelle se valitettavasti taitaa tulla siellä aika opintojen loppuvaiheessa vasta, ja sen takia sitä tässä nyt kyselen, että miten siellä eri korkeakouluissa toimitaan. Ja sitten ehkä vielä, jos sanon tuosta, kun tuli esiin juuri tämä niin kuin tutkimuspuoli, että myös sellaisia tutkimushavaintoja on tehty Salla Kurhilan johtamassa hankkeessa tuossa Helsingin yliopistossa, että kyllä rekrytoinnissa, kun rekrytoidaan kansainvälisiä osaajia vaikka yliopistoon, siis tutkimustehtäviin, jossa se akateeminen kieli voi hyvinkin olla englanti, niin sitten kuitenkin saattaa tulla esiin se, että tutkimusryhmässä voi tehdä ja toimia englanniksi, mutta sitten jos haluaa jäädä suomalaiseen niin kuin yliopistokenttään töihin, niin siellä voi tullakin sitten niin kuin kattoja vastaan, että ei voi osallistua vaikka hallintotehtäviin, ja se aiheuttaa erilaisia asioita sit siinä niin kuin työyhteisössä. Että ne ei ole niin yksinkertaisia asioita yliopistossakaan, vaikka voisi ajatella, että ikään kuin englanti olisi se lingua franca. Ja nopea lisäys tähän, että mun käsityksen mukaan ihmiset, jotka on muuttaneet Suomeen jostain muusta syystä, vaikka perheen mukana tai muuten, niin heillä on jotenkin mun mielestä paljon vahvempi käsitys, että suomalainen yhteiskunta toimii suomeksi. Että okei, täällä on englanninkielisiä tutkinto-ohjelmia tai jollakin aloilla on enemmän niin kuin englanninkielisiä mahdollisuuksia työllistyä, mutta noin niin kuin kokonaisuudessaan ja myöskin alasta riippuen, yhteiskunnalliset alat, sitten tämmöiset humanistiset alat tai tämmöiset niin kuin yhteiskunnan palvelualat, niin ne niin kuin toimii hyvin pitkälle suomeksi. Ja mä oon tavannut monia opiskelijoita, joille niin kuin on yritetty vakuuttaa, että englannilla pärjää, ja he on silleen, niin kuin, että ei kun mä haluan oppia suomea, mun täytyy oppia suomea, mun ammatti on vaikka opettaja tai jotakin tällaista. Että heillä on joskus niin kuin parempikin käsitys siitä, että Suomi toimii suomeksi hyvin pitkälle. Okei. Hyviä näkökulmia. Tulee mieleen yksi hyvin tuore eilisen päivän kokemus. Mä teen tuon Tampkia Metropolia toteuttaa toiminnallisesti kaksikielinen sairaanhoitajakoulutus, ja mä teen siinä seurantatutkimusta. Ja mä oon nyt haastatellut tämän Tokasa-opiskelijoita
opiskelijoita tässä viime päivinä ja mulla oli eilen haastateltavana sellainen henkilö, jolla oli jo korkeakoulututkinto, maisteritasoinen korkeakoulututkinto Suomesta, mutta koska hän ei pystynyt sillä työllistymään ja sanoi, että se pääsyy on juuri se, että hän ei osaa oikeastaan suomea ollenkaan. Ja sitten hän kuitenkin niin kuin nyt 3. vuodella sote-alan, siis sairaanhoitajakoulutuksessa olevana ihmetteli sitä, että kun muilla aloilla kuitenkin niin kuin pärjäisi paljon heikommalla suomen kielellä, että mikä tämä nursing on, että kun täällä nyt niin kovasti sitä suomea halutaan, että jotenkin tuntuu, että kyllä ne odotukset on niin kuin aika epärealistisia välillä ja myös ehkä niin kuin se ymmärrys just siitä, mitä Maija sanoi tästä alojen erilaisuudesta, että mitä ihan luonnollisesti eri aloilla vaaditaan hieman erilaista kielitaitoa. Mutta hei, siirrytään tästä korkeakoulumaailmasta vähän enemmän taas takaisin sinne työelämän puolelle. Aika usein keskustellaan siitä, että mikä on työnantajien vastuu siinä suomen tai ruotsin kielen oppimisessa. Että voiko se olla niin, että työnantajat saa vaan odottaa, että sieltä korkeakouluista valmistuu osaavia asiantuntijoita ja heillä on täydellinen tai lähes täydellinen suomen tai ruotsin kielen taito valmiina. Että mitä siellä työyhteisössä pitäisi tehdä tai mikä se on se työnantajien ja työyhteisöjen, olipa ne nyt sitten yrittäjiä tai julkisen sektorin työnantajia, niin minkälaisia ajatuksia tästä? No, saanko mä nopeasti sanoa ensin? Siis, tässä on varmaan kollegoilla tarkempaa tietoa juuri tästä, mutta se mitä mä oon tuossa niin kuin lääkärien kielitaitoa tutkiessa todennut, että sen vastuun pitäisi jakautua paremmin. Että kun mä tein haastattelututkimusta näissä terveydenhuollon ja sairaanhoidon instituutioissa, niin siellä erottuu, että tietyissä paikoissa on tehty ihan valtavasti työtä ja tehdään koko ajan sen niin kuin kieliperehdyttämisen eteen työtä ja he ottaa maahanmuuttajataustaisia ja hoitaa sitten osassa yksiköitä taas ei ole yhtään. Eli jotenkin sen vastuun pitäisi niin kuin jakautua, että jokainen niin kuin vastuullinen yritys tai instituutio niin tuntisi niin kuin vastuuta siitä, että mekin osallistutaan tähän perehdytystyöhön ja silloin se taakka ei niin kuin, kasvaisi liian suureksi kenellekään. Joo, mä jatkan tuosta vähän, mitä Maija sanoi, että korkeakoulut voi, jos ajatellaan niin kuin kielenopetusta, ne voi tehdä oman osansa, mutta no, jos pisteitä on vähän, niin sekään ei ole nyt ehkä vielä ihan riittävä. Mutta sitten kielenopetuksessakin niin kuin alakohtaista kielitaitoa voidaan opettaa, mutta sitten aika usein on kuitenkin niin, että näissä korkeakoulutuissa tehtävissä niin sen työpaikan kielikäytänteet tai juuri se spesifi kieli, jota meillä käytetään tai miten on tapana viestiä näistä asioista, niin se opitaan sitten siellä työssä. Eli ihan sellaista niin kuin niinhän ne äidinkielisetkin osaajat sitten, kun sinne työhön tulee, niin sitä oppii. Että tavallaan siinä mielessä niin siellä työyhteisöllä on kyllä siinä kielen opettamisen vastuuta, mutta niin kuin Maija sanoi aikaisemmin, niin se ei kuitenkaan saa olla liian suuri ikään kuin, että sinne työhön tullaan jo sellaisella kielitaidolla, että sitä ympäristöä voi sitten siihen oppimiseen hyödyntää. Sitten mä näkisin myös sen, että se, ja ehkä vähän liittyy tuohon niin kuin perehdyttämisen jakamiseen ja näin, että sillä myös sitä työyhteisöä ennen kuin sinne rekrytoidaan kansainvälisiä osaajia, jos se on nyt mediassakin ollut paljon esillä, että sitä painetta olisi, mutta yhteisöihin ei välttämättä jotenkin ollaan ehkä arkoja tai sen ensimmäisen rekrytoinnin tekeminen on jotenkin hankalaa, niin ehkä siellä niin kuin ihan keskeistä on se, että siitä asiasta siellä työyhteisössä myös puhutaan niin kuin etukäteen ja mietitään, että mihin me ollaan valmiita ja mitä niin kuin valmiuksia meillä on siihen tukemiseen, koska sitten kun se rekrytointi on tehty ja sitten jos siinä työyhteisössä ei ole sen tyyppistä henkeä, että me tässä niin kuin yhdessä myös tuetaan ja niin kuin puolin ja toisin joustetaan, kun me ollaan tässä puhuttu tästä vastaantulosta, niin sitten on haasteita ja sitten tulee semmoisia niin kuin hankalia tilanteita. Joo, mä ajattelen, että
että yhteiskunnassahan nyt on niin kuin näkyvissä vähän tällaista viriävää kiinnostusta tähän asiaan, että ainakin mitä mä oon seurannut niin kuin, tiedotusvälineitä, mutta varmaan pitää ymmärtää se, että meillä on iso maa ja pääkaupunkiseudulla on niin kuin varmaan tosi suuri määrä maahanmuuttaneita ihmisiä, mutta sitten on koko muu ja tietenkin on varmaan niin kuin Turku ja Tampere ja tämmöiset paikat, jossa tämä jo näkyy, mutta et tavallaan meidän pitäisi saada koko maa mukaan tähän aiheeseen. Ja useinhan se on niin, että ne ihmiset, joilla on itsellään niin kuin kansainvälisiä kokemuksia, ne on ollut ulkomailla, ne osaa englantia, niin heillä on niin kuin paremmat valmiudet. Mutta ehkä juuri tämä, että niin kuin myös vähän silleen armollisesti ajatella, että nämä on taitoja, niin kuin, että miten sä niin kuin tuet ihmistä, jolla ei vielä ole niin paljon kieltä, ja miten sä puhut ja miten sä perehdytät. Että sehän on se, että meillä tämä ehkä liittyy myös laajempaan semmoiseen yhteiskunnalliseen haasteeseen, mikä meillä on, että meillä on kova tahti tänä päivänä työelämässä ja ihmiset saattaa jäädä vähän yksin siinä niin kuin aloitusvaiheessa. Et meidän pitäisi tosi paljon satsata perehdyttämiseen ja ylipäätänsä mä ajattelen, että se koskee sekä työelämää että yliopistoja, että meidän pitäisi ymmärtää, että tämä ohjaus on mun mielestä se niin kuin tosi tärkeä asia, että kun tämä ensimmäinen puhuja puhui siitä, että yliopistoissa puhutaan tutkimuksesta ja opetuksesta, mutta meidän pitäisi oivaltaa myös se, että jotta me tämä koko moninainen porukka saataisiin mukaan, niin meidän pitäisi satsata ihan valtavasti ohjaukseen, niin että nämä monenlaiset erityiset tarpeet tulisi huomioitua ja että näissä rakenteissa ymmärrettäisiin, että niin kuin ihmiset tarvitsee tukea ja neuvoja. Kaikki ei pysty lukemaan intrasta tai jostain. Se ei toimi niin. Niin kuin ihmiset ei ole sellaisia, että kaikki pystyy siihen. Ja jos me halutaan, että puolet niin kuin meidän väestöstä on korkeakoulutettuja, niin meidän pitää ottaa tämä huomioon, että on erilaisia ihmisiä, moninaisuutta myös niin kuin meidän omassa väestössä, mutta sitten on vielä tämä niin kuin kulttuurinen moninaisuus. Että ajattelen, että se on niin kuin semmoinen olisi tärkeä asia, jos me halutaan näitä tavoitteita saavuttaa. Ja jos saan vielä sanoa siitä että tämä oivallus tästä ohjauksesta oikeastaan on tullut siitä, kun mä oon ollut tämmöisessä SMILE-hankkeessa, kansainvälisessä hankkeessa, missä on tuotettu korkeakouluille tämmöisiä niin kuin, koulutuspaketteja esimerkiksi henkilökunnalle ja sitten me ollaan tehty tämmöinen diversity audit englanniksi, ja nämä materiaalit on kaikki käännetty niin kuin suomeksi. Et mä toivon, että ne laitetaan sinne chattiin nyt nämä tiedot niin siinä just on tullut ilmi se, että ihmiset tarvitsee tosi paljon tukea ja meidän pitää tehdä myös näitä materiaaleja, jotka auttaa ja tukee ihmisiä niin kuin tässä muutoksessa, koska me ollaan suuressa muutoksessa yhteiskunnassamme. Joo, komppaan jälleen molempia. Ja sanoisin, että tässä tulee nyt ehkä sellainen kuva omastakin puheenvuorosta, että se olisi vain hirveän semmoinen niin kuin jotenkin taakka, mutta tosiasiassa sehän kantaa hedelmää. Kun sitä tekee niin kuin jonkin aikaa, niin hetken kuluttua sulla on äärettömän pätevä ja kokenut ja kielitaitoinen työntekijä. Ja sama, niin kuin sä toit esiin, että tämä ei koske pelkästään kielitaitoa, vaan ylipäätään sitä, että ehkä työpaikalla halutaan niin kuin semmoisia valmiita työntekijä, joilla niin kuin tämä tämmöinen karikatyyri 25-vuotias, jolla on 20 vuoden kokemus alalta. Niin tässä on vähän sama juttu, että ei ole pakko palkata valmista, että jos sä oot kärsivällinen siinä vuoden pari, niin sit sulla on se äärettömän kokenut, äärettömän pätevä ja kielitaitoinen henkilö. Ja sit sun elämä on helppoa.
Okei, tuo kuulostaa niin hyvältä, että Maija, sulla on varmaan joku keino siihen, että miten me saadaan noi työnantajat uskomaan tämän, koska kun mä kuuntelen tätä, niin mä ajattelen, että korkeakoulumaailmassa se ehkä tämä vastaanottavuus ja joustavuus ja vastaan tuleminen ja kaksisuuntaisuus voi vielä niin kuin toteutuakin todennäköisemmin. Mutta sitten mulla on itselläni kokemus, mä oon tutkinut filippiiniläisten sairaanhoitajien tuloa suomalaisille työmarkkinoille ja mulla on sen tutkimuksen pohjalta vahva kokemus siitä, että hektisessä, erittäin ylikuormitettujen ihmisten tekemässä hoitotyössä näiden suomenkielisten on hyvin vaikea ymmärtää tai hyväksyä sitä, että miksi heidän pitäisi olla niitä ohjaajia. Onko teillä, Maijaltahan mä kysyin tätä viisasten kiveä, mutta saatte te muutkin sanoa. Mulla on tällainen visio, että tehtäisiin semmoinen kallilla rahalla semmoinen valtakunnallinen mainoskampanja, selkeä Suomi lingua francaksi niin kuin korkeakoulualueen työelämään. Ja siinä olisi visuaalista, olisi niin kuin, maan parhaat tämmöiset markkinointia henkilöt siinä, niin kuin designerit suunnittelemassa tämmöistä vahva kampanja. Sitten koulutuksia, että no mitä se selkeä Suomi lingua francana niin kuin sitten on. Ja tämä olisi mun ehdotus. No mä ajattelen, että meidän pitää myös nostaa niitä niin kuin onnistumisia esiin. Se on totta, mitä sä sanot, että on paljon ongelmia ja haasteita. Mutta meidän pitää myös nostaa niitä ongelmia. Sitten meidän pitää olla vähän niin kuin, mikä se nyt on, siis se, että ei niin hirveän, ei saa olla niin kuin tuomitseva niitä kohtaan, joille tämä on vaikea muutos. Että se on niin kuin tullut ilmi, että on paljon suomenkielisiä ja ruotsinkielisiä, ei ne osaa englantia esimerkiksi. Että meidän pitää niin kuin tämä todellisuus katsoa, niin kuin nähdä. Ja ajattelen, että meillä on myös tutkimustulosta siitä, että Suomi on jotenkin lähtenyt jossain vaiheessa vähän semmoiselle linjalle, että me kerrotaan tästä semmoisena, niin kuin Suomesta semmoisena lintukotona, missä kaikki on hyvin ja me ollaan kaikki onnellisia. Nyt on todellisuus se, että meidän aika alkaa olla lopussa. Haluatko Johanna vielä lyhyesti sanoa, ennen kuin mä vähän vedän yhteen? Sen mä ehkä sanoin, että olen samaa mieltä, että liittyy siihen työyhteisön valmistamiseen ja siihen juuri, että siihen liittyy paljon myös tunteita ja juuri tällaista, että muun hommako se on ja mä itse koen raskautta työssä, sit jos mulle tulee vielä tämmöinen lisätehtävä. Mä taas nostasin sen kieliboostin, meillä on siellä työnantajille juuri tällaisiin keskusteluihin materiaalia ja sellaista niin kuin välineitä lähteä miettimään työyhteisön kanssa, että mitä se meillä tarkoittaa. Ja jos me rekrytoidaan se yksi, ei ehkä 5 kerralla, vaan yksi, niin sitten se on niin kuin tavallaan, se ei kuormita liikaa. Okei. Kiitos kaikki panelistit. Mä vähän tässä vedän yhteen, että tiivistäen me voidaan ehkä tämän pohjalta sanoa, että kielitaidolle ensinnäkin tähän meille annettuun kysymykseen, että sillä on iso merkitys korkeasti koulutettujen maahanmuuttaneiden opinnoissa, työssä menestymisessä, mutta kyse ei ole vain maahanmuuttaneiden suomen tai ruotsin kielen osaamisesta ja oppimisesta, vaan että tämä tilanne antaa meille kaikille ihanan mahdollisuuden oppia. Ja suomi on yksi kieli kielten joukossa. Meillä on varmasti kaikille tuttua se, että me monesti itse korostetaan sitä, että kun tämä on niin vaikea kieli. Ei ole. Se on täysin mahdollista oppia. Samoin on mahdollista oppia ymmärtämään toisin puhuttua suomea tai toisin puhuttua ruotsia ja oppia toimimaan Kiian mainitsemalla tavalla vastaanottavasti. Kiitos Päivi ja paneelikeskustelijat Maija, Kiia ja Johanna. Tässä on suorastaan ollut haasteellista keskittyä sekä tuohon mielenkiintoiseen chat-keskusteluun tässä streamin ohella, että kuuntelemaan teidän kiehtovia puheenvuoroja. Ja me varmasti sitten tullaan kaikille tilaisuuteen ilmoittautuneille niin tosiaan jakamaan vielä tästä streamistä tallenne ja pääsette sitä kautta palaamaan vielä tähän aihepiiriin, esityksiin ja siihen keskusteluun, mitä me tänään ollaan ehditty tässä parin tunnin ajassa käymään. Mukavaa kevään odotusta täältä Hakaniemestä sitten kaikille osallistujille siellä streamin äärellä ja ei muuta kuin kiitokset vielä kerran kaikille meidän tämän aamupäivän puhujille, alustajille, keskustelijoille ja myöskin omille OPH-kollegoille tästä
tämän tilaisuuden järjestelystä. Hyvää päivän jatkoa vaan kaikille ja kiitos.